palkanmaksaja velvoitti minulle muitakin tehtäviä ja joudun vähän karkaamaan, sen vuoksi on vähän väärällä lailla pukeutunut, niin kuin olen aika monta kertaa saanut yhdessä kuullakin, mutta toisaalta tämä on hieno tilaisuus, mikä ainakaan niin vähän tilaisuuden arvo. Me järjestetty tämä yhteistyössä Hotuksen, Hyvilin ja Apteekkariliiton kanssa, saatu siten myös monipuolisesti näitä ehdotuksia. Laura Pitkänen ottaa haltuun sitten vaikuttavuusseuran hallituksen jäsentään tilaisuuden, kun mä joudun poistumaan. Ja meillä on tosi suuri ilo saada valtiosihteeri Kristiina Kokko kertomaan, että missä mennään hukan poistossa täällä hallitusohjelmassa ja kansallisella tasolla, ja sen jälkeen Lumnin sote-palveluiden johtajalta Markus Paanaselta sitten tämmöinen kommenttipuheenvuoro, että tilanne näyttää alueiden näkökulmasta. Mutta avataan ja tervetuloa Kristiina. Hyvä tervehdys kaikille, oikein hyvää huomenta, ja sieltä linjoilta varmaan sitten sanotaan, jos ei kuulu. Ja tosiaan, jos toivotte, että käytän mikkiä, niin sanokaa sekin. Mutta entinen tai nykyinenkin toinen ammatti, niin kun on pappina, niin se tietysti auttaa huutamaan tilaisuuksissa. Kyllä, näin. Tosi mukavaa, että kutsuitte mut tänne, ja kiva olla puhumassa teidän kanssa tänä aamuna tästä hukan poistosta. Ja mä voisin oikeastaan aloittaa vähän kuvaamalla sitä, että itsekin olen pitkään ollut politiikassa, niin näin hukkajahtimyönteistä hallitusta ei varmaan sitten ole ollut tähän mennessä. Eli siellä on todella intohimoisia hukan poistajia ihan joka puolueessa. Ja tämä niin kuin, on jopa saanut sellaiset välillä vähän ylitoiveikkaatkin mittasuhteet tämä hukan poisto, koska niin kuin te hyvin tiedätte, kun olette täällä ammattilaisia, että asioiden järkevöittäminen ja niin kuin turhan tai vanhentuneen sääntelyn purku ei automaattisesti tarkoita, että siitä tulee valtavat taloudelliset säästöt. Se saattaa johtaa sinne, se on askeleita oikeaan suuntaan, mutta se ei tapahdu niin kuin näin. On toki asioita, missä se tapahtuu sormia napsauttamalla. Otan esimerkin ryhmäkokojen kasvattaminen. Kasvatetaan OKM:ssä ryhmäkokoja ja vapautetaan kaikki sääntely opettajilta, niin kyllä rahaa säästyy. Mutta halutaanko sellaista tehdä poliittisesti, on eri asia. Eli sen takia niin tahtoa ja niin kuin vauhtia on valtavasti tässä työssä läpi hallinnonalojen. Se on STM:n, siis kaikkien kuntiin liittyvien ja sitten ylipäänsä niin kuin kaikkien sektoreiden, TEMin ja muiden hallinnonalojen osalta, niin vauhtia on tosi paljon, mutta se, että kuinka paljon se on niin kuin suoraa taloudellista säästöä, niin se ei mun näkemyksen mukaan mene käsikädessä. Mutta mä voisin oikeastaan kuvata tähän alkuun myös sen, että minkälaisia näitä hukkaprosesseja, te tietysti ehkä tiedättekin ne, mutta tällä hetkellä meillä hallituksessa on. Eli mä itse vedän 2 hukkaporukkaa, eli STM:n osalta, niin vedän sitä STM:n hukkaryhmää. Se on perustettu ihan tämmöinen virallinen työryhmä. Meillä on siellä kaikkien puolueiden valtiosihteereitä ja sitten myös erityisavustajia tukee sitä työtä. Ja me joka viikko kokoonnutaan. Eli meillä on ihan viikoittainen kokous, missä me käsitellään Excel-taulukoita, missä muun muassa teidän alueiden, eri poliittisten ryhmien, kenen tahansa tekemiä hukkaehdotuksia käsitellään. Ja sitten meillä on totta kai aina virkakuntaa paikalla sit niitä käsittelemässä. Me käytetään siinä työssä tämmöistä liikennevalomallia. Eli me laitetaan niitä ikään kuin poliittisen linjauksen tarpeisiin vähän niin kuin vihreäksi, keltaiseksi, oransseksi, punaiseksi. Meillä on tämmöisiä erilaisia värejä eri asioille. Meillä on myös harmaa ja violetti käytössä. Ja näitä ainakin 200, varmaan jo enemmänkin, mitä me ollaan käsitelty. Ja osahan niistä on jo sitten hallituksen esityksinä, osa on lausunnoilla, osa on käsittelyssä edelleen. Ja sitten on sellaisia, joita ei haluta edistää. Niitäkin on joitakin. Että ihan jokaista esitystä myöskään ei haluta edistää, mutta suurin osa, merkittävä osa on jonkinlaisessa prosessissa. Sanon vielä, mainitsen sen, että vedän myös kuntien hukkatyötä, eli eri hallinnon aloista käydään kaikki ministeriöt läpi ja samalla systeemillä
käymme kaikki kuntien normien purkuun liittyviä ehdotuksia läpi. Se työ ei ole ihan yhtä intensiivistä. Sanoisin, että se porukka kokoontuu ehkä kerran kuussa. Ja sitten sen lisäksi kollegat esimerkiksi Kemissä vetää vastaavia työprosesseja. Ja mä oon itse kokenut, että se on kaikista tuloksellisinta käydä sitä ihan ehdotukselta läpi, koska niitä ehdotuksia on niin paljon, niin se tuottaa kuitenkin sit eniten tulosta. Ja tosiaan niin tietenkin, niin kun nyt jos puhutaan ennen kaikkea tietenkin tästä teidän osalta tästä STM:n hukanpoistosta, niin sitten siinä on vielä niin kuin, tunnistamme hyvin sen, että on ikään kuin vielä niin kuin useampi taso siinä, että nyt me ollaan tehty aika isolla työllä tätä ikään kuin poliittista päätöksentekoa ja linjaamista sen hukkatyön osalta, mutta sitten kaikkihan riippuu siitä toimeenpanosta. Ja toimeenpano ihan normaalilla tavalla tapahtuu sitten esittelevän ministerin ja virkakunnan toimesta. Ja tietenkin meillä poliittisella puolella on sitten tärkeää, että meidän koneistomme sitten katsoo, että jos jotakin on yhdessä puolueiden kesken sovittu ja jolle esittelevä ministeri on antanut vihreää valoa, niin sitten se myöskin toimeenpannaan tietyssä ajassa. Me ollaan tunnistettu, että siellä ehdotusten joukossa on todella, ja niin kuin tekin olette varmaan tunnistanut, niin hyvin erilaisia ehdotuksia. Osa vaatii säädösmuutoksia. Sitten on onneksi sellaisiakin jotka on jo tapahtunut. Osa vaatii jotakin pienempää muutosta. Ja sitten siellä on jonkin verran ihan tällaisia toimintakulttuuriin ja toimintatapoihin liittyviä ehdotuksia eri tahoilta, jotka itse asiassa onkin jotakin sellaisia vakiintuneita käytäntöjä, joista ei olekaan sitä kytkentää sinne säädösperustaan. Ja nyt me ollaan pidetty myös tärkeänä, kun puhuin näistä muista väreistä, violeteista ja harmaista, mitä me käytetään tässä meidän työssä, niin ne on just näitä eri tavalla ohjauksellisin keinoin eteenpäin saatettavia asioita. Ja ne on nyt sellaisia, että varsinkin hyvinvointialueiden kanssa ja muidenkin toimijoiden kanssa, niin meidän on tärkeää, että STM:ltä lähtee tietyistä asioista selkeitä viestejä. Otan esimerkin. Meille on monta ehdotusta tullut siitä, että sairaaloiden sosiaalityötä voisi tehdä sosionomit. No sitä voi tehdä sosionomit. Mikään ei edellytä, että siellä pitää olla sosiaalityöntekijöitä, mutta sairaaloissa on vahva toimintakulttuuri, että sosiaalityöntekijät tekevät terveyssosiaalityötä, mutta mikään ei sitä edellytä, vaan kun siellä hyvin harvoin tehdään hallinnollisia päätöksiä, esimerkiksi huostaanotosta tai muista tämän tyyppisistä, niin terveyssosiaalityötä voi tehdä sosionomi jo nyt. Eli tämä on niin kuin esimerkki siitä, missä on ikään kuin vääriä olettamuksia vaikka kelpoisuuksista. Usein ne olettamukset on oikeita, mutta välillä ne on myös johtuu jostakin muusta. Eli siellä on niin kuin hyvin erilaisia ehdotuksia. No tietenkin meidän näkökulmasta kiireellisimpiä on ne tietenkin, mitkä vaatii niitä säädösmuutoksia. Ja me ollaankin keskitytty siihen, että ne, joita poliittisesti halutaan edistää ja jotka vaatii säädösmuutoksia, niin niitä edistettäisiin mahdollisimman nopeasti. Ja hyvä esimerkki siitä oli vaikka tämä ajokortti-asia. Eli kun todettiin, että se voi keventää julkisen sektorin terveyskeskusten toimintaa, että ajokorttitarkastuksia ei tehdä enää julkisella sektorilla, niin se sitten hyvin nopeasti vietiin säädösmuutos eteenpäin. Ja siellä sitten, mikäli se kaikki eduskunnan päässä sujuu mukavasti, niin sitten siellä odottaa monta muuta vastaavaa. Metsästyskorttiin liittyvät terveystarkastukset, sukeltaja ja niin edelleen. Eli katsotaan, tietty tulppa voi avata isojakin, volyymillisesti isoja asioita. Tässäkin kyse on kuitenkin tosi isosta volyymista, mikä terveyskeskuksissa näistä vaikka tarkastuksista tulee. No sitten esimerkiksi tämä soteri-asia, niin se oli myös sellainen, missä tietysti pyrittiin tekemään pikaisia säädösmuutoksia, jotta sitten ikään kuin se hankala tilanne, mikä siitä oli syntynyt, niin saatiin korjattua. Ja sitten tiedän, että täällä on lääkeasioista kiinnostuneita ihmisiä, niin tämä lääkekokonaisuus on myös ihan merkittävä, mikä niissä ehdotuksissa on noussut esiin. Ja siellä esimerkiksi
on poliittista tahtotilaa tarkastella sairaanhoitajien lääkkeenmääräämisluetteloa, että onko siellä sellaisia lääkkeitä, joita sinne tulisi lisätä. Voitaisiin lisätä samankaltaisia kuin ne nytkin on, mutta onko se niin kuin täydellinen tällä hetkellä. Ja sen lisäksi se työ on ikään kuin vasta selvityksessä, mutta se, että ne sairaanhoitajat, joilla on lääkkeenmääräämisoikeus, voisivat niitä myös etänä määrätä, aivan kuten lääkärit voivat määrätä etänä lääkitystä, niin tämä on nyt niin kuin jo pidemmällä prosessissa. Sen lisäksi niin pidetään tärkeänä, että me vähintään kokeillaan tai edistetään sitä, että meille tulisi tämmöisiä toistaiseksi voimassa olevia reseptejä. Otan esimerkin vaikkapa atooppisen ihovoiteisiin. Eli sellaisia turvallisia kohtuullisen edullisia ja niin edelleen lääkkeitä, mitä niistä sitten saattaa aiheuttaa turhaa kuormitusta terveydenhuollon järjestelmälle, että sellaisia reseptejä uusitaan. Tämä on vaikea periaatteellinen, tämä on kaikista isoin tietenkin fundamenttimuutos, ja tässä on tosi syvällisiä keskusteluja siitä, että voiko resepti olla missään tilanteessa toistaiseksi voimassa. Mutta nyt kun meillä tulee kantaan reseptiasiat ja meillä tulee kaikkea, niin lähdetään liikkeelle siitä, että kyllä se varmaan on joissain tapauksissa mahdollista. Ei toki suurimmassa osassa tapauksista, mutta joissain rajatuissa. Apteekkien rooliahan tämä hallitus on pitänyt äärimmäisen tärkeänä ja sitä on kasvatettu. Ja siellähän on näitä sitten saatu mahdollisuuksia esimerkiksi tästä reseptistä poikkeamiseen. Yritetään siis saada mahdollistettua, jos on tätä saatavuushäiriötä tai ilmeistä virhettä ja muuta, niin tämmöisiä ehdotuksia me ollaan saatu ja nämä on nyt niin kuin työstettävissä, että siellä sitä farmaseuttista harkintaa voidaan käyttää. Ja optikkotoiminnan rajoitusten osalta ja jotain muita tämmöisiä, niin niitäkin on putkessa. Ja esimerkkinä nyt otan vielä noista todistuksista, kun tiedän, että yksityiskohdat teitä kiinnostaa, niin esimerkiksi se, että on vakiintunut käytännöksi, että terveydenhuollossa kaikenlaisia todistuksia kirjoitetaan, oli ne sitten lomamatkoihin tai koulun allergiamääritykseen tai muuhun liittyviä todistuksia. Näitä niistä on iso volyymi yhteensä, niin yritetään antaa hyvinvointialueille selkänojaa, karsia tällaisten todistusten kirjoittamista. Ja varsinkin se, että yritetään antaa vahvuutta siihen, että voi vaikka ihan itse kannasta printata vaikkapa laktoosiintoleranssi tai pähkinäallergia todistuksen, ja se on varmaan ihan pätevä sinne koululle. Että ei tarvita järeää lääkärikäyntiä ja lääkärin todistusta siihen välttämättä. On tietysti tapauksia, että tarvitaan, mutta tämmöisiä hyvin yleisiä, tavanomaisia. No sitten on tavallaan, mä ehkä jatkan vielä ja nimeän näitä mitä hyvinvointialueille on nyt jo mahdollisuus, ja tämä on ollut tosi tarpeellista keskustelua, ja se on jännää, että just tavallaan kun STM:n virkakunnan ja hyvinvointialueiden ja yksityisten niin toimijoiden kanssa käy sitä keskustelua, niin nämä ei ole läheskään aina selkeitä. Eli esimerkiksi se, että se sisältövaatimukset omavalvonnan tarkastusraporteissa, niin siitä me on saatu paljon ehdotuksia, mutta sitten virkakunta on sitä mieltä, että se on jo hyvin vapaa. Eli se on ikään kuin hyvinvointialueiden itsensä määrittämää pitkälti, että mitä siellä omavalvonnan sisältövaatimuksissa ja tarkastusraporteissa. En ole niiden asioiden asiantuntija, mutta näin on vakuutettu, että siellä on hyvin suuri liikkumavara jo nyt. Mutta siellä on hyvin tiukkoja omia käytäntöjä. Se voi olla hyväkin, mutta ne on niin kuin itsestä lähteneet. Mä katson täällä, onko tässä tilassa kelloa, kun mä tässä yksin puhelen, niin puoli vasta, no niin hyvä. No sitten yksi tällainen on ollut, mistä ollaan saatu tosi yksityiskohtaisia ehdotuksia, diabeteshoitajien oikeus lähettää henkilön silmäpohjan kuvauksiin ja farmaseuttien osallistuminen lääkkeen jakoon. Ja nämä on tämän tyyppisiä, että kyllä tämän hetken mun tietojen mukaan niin nämä on ihan mahdollisia tällä hetkelläkin jo. Eli että tässä on hirveän vaihtelevia käytäntöjä ympäri Suomen, mutta nämä on niin kuin täysin mahdollisia jo tässä vaiheessa. No nyt sitten tässä on niin kuin tämmöinen periaatteellinen ja niin kuin hankaluus, kun tätä työtä tehdään, on se, että pitäisikö minulla laittaa ovi kiinni, jos vähän hälytään. Laitetaan vähän kiinni sitä. Eli periaatteellinen ongelma siinä on se, että
tämähän olisi niin kuin täydellisessä maailmassahan nämä tehtäisiin semmoisena kauniina kokonaisuutena. Vaikkapa niin kuin todistukset ja lausunnot, työryhmä työskentelee vuosia, kerää asiantuntijatietoa, tehdään kuulemisia, seminaarikierroksia ja niin edelleen. Ja sitten tehdään tämmöinen kokonaisharkinta, mihin otetaan kaikki yhtä aikaa mukaan. Mutta se ongelmahan tässä on se, että tällainen kokonaisvaltainen iso lainsäädäntötyö vie yleensä hallituskauden verran aikaa, jos riittää. Eli sitten meillä on niinku kiire kuitenkin saada vaikkapa nyt sitä kapasiteettia sinne terveyskeskuksiin, muihin asioihin kuin vaikka näihin todistuksiin ja lausuntoihin, jolloin me joudutaan tämmöisiä yksittäisiä hallituksen esityksiä pienistä asioista tämän hukkatyön merkeissä lähettämään eteenpäin. Ja sehän ei ole semmoinen, miten mä sanoisin, se ei ole niinku kaunein mahdollinen ratkaisu. Mutta sellaisissa, etenkin semmoisissa asioissa, joissa ajatellaan, että niissä on merkittäviä volyymihyötyjä, niin sitten meidän täytyy punnita se, että jäädäänkö odottelemaan jotakin kokonaisratkaisua vai lähdetäänkö toimimaan jo pienen rajatun hallituksen esityksen kanssa. Ja kyllä me nyt ollaan sitä mieltä, varsinkin ehkä tässä vaiheessa hallituskautta, että kyllä meidän täytyy myös niitä pikkupoeta antaa. Eli pahoittelut jo etukäteen siitä, että ne voisi olla osa kauniimpiakin kokonaisuuksia, mutta sitten se saattaa olla, että ne ei etene nopeasti tai ne ei etene koskaan. Ja mä ymmärrän tosi hyvin sen, että virkakunta niitä haluaisi koota, koska niinhän se hyvä lainvalmistelu olisi, niin sitä pitäisi tehdä. No sitten yksi tosi mielenkiintoinen kokonaisuus, missä ollaan oltu aika syvällä, mutta ei varmaan vieläkään ihan kokonaan ymmärretä, on tämä Kelan etuisuuspäätösten lääkärilausunnot erilaisista asioista. Ja se on yhti. Joissain tapauksissa lausunnoista ei varmasti voida luopua, mutta sitten esimerkiksi lausuntojen pidentäminen voi olla tarkoituksenmukaista. Eli meillä on esimerkiksi tosi vahvana semmoinen oikeudenmukaisuuskysymys, että jos on kehitysvammainen lapsi, niin että hänen huoltajiensa ei tarvitsisi joka vuosi hankkia todistusta siitä, että hänen lapsensa on yhä kehitysvammainen. Että tämmöinen niin kuin tuntuisi siltä, että tämä voisi käydä järkeen, mutta sitten meillä tällä hetkellä ei ole sellaista systeemiä, missä diagnoosipohjaisesti voitaisiin tämmöinen Kelan etuisuus myöntää. Mutta ehkä me voisimme myöntää sellaisen lausunnon, joka on voimassa vaikka 16 vuotta, kunnes sitten arvioidaan se työkykyyn liittyvä taso sitten vaikkapa 16-vuotiaana uudelleen. Eli siellä on niin kuin paljon tällaista, jossa vähän uudelleen ajattelemalla niin saadaan varmasti paljon aikaiseksi. Ja tietenkin se Kela on haastava, koska Kela liittyy aina se raha ja liittyy tietysti se yhdenvertaisuus, että sitten se tukiasioiden pitää olla niin kuin tosi kiirissä siellä, mutta se Kela on tosi mielenkiintoinen kokonaisuus ja siellä on saatavissa valtavasti tietenkin hyötyjä. Ja varmasti niin, että siellä moniammatillinen yhteistyö, sana, josta on monenlaista kaipua, niin se on kyllä varmaan semmoinen tässä Kelan lausunnoissa, niin se voi joskus olla paikalla. Tämä BC-lausuntojen maailma se on kyllä jännittävä ja siinä on tietysti toisessa vaakakupissa pitää varmaan rehellisyyden nimissä myöntää se, että on myös se, että ei tulisi sellaisia, että toisaalta, että ne ihmiset saisivat etuutensa, joille se kuuluu, mutta ei niin, että jotenkin, jos ihminen ei tarvitse jotakin etuutta, niin me emme ikään kuin myöskään niin kuin välttämättä sitä, jos me automaattisesti tuomme sen kaikille, niin sen jälkeen meidän sosiaaliturvamenot kasvaa entisestä vielä todella paljon. Eli siinä pitää säilyttää niin jonkinlainen balanssi sen hakemisen, mutta sen kanssa, että sitten se olisi helppo saada, ja siihen ei sisältöisi tällaisia niin kuin byrokraattisia ja turhia jokavuotisia lausunnonantoja. Mutta siinä on aina tämä viheliäinen taloudellinen puoli, aina kun me puhutaan siitä Kelasta ja lausunnoista ja etuisuuksista, mutta mä olen ihan varma, että siellä on tosi paljon saatavilla. Tämä hukanpoisto ja normien purku, niin mä luulen, että tämä on nyt semmoinen työ, joka ikään kuin on vähän ikiliikkuja. Ja vähän siinäkin suhteessa me ollaan tehty näitä listoja, niin täällä sote-puolella kuin sitten tuolla kaikissa muissakin kunnista elinkeinotoimintaa ja niin edelleen. Ja mä luulen, että se työ ei ole niin koskaan valmis.
Me aina säädetään uusia lakeja ja maailma muuttuu ympärillä, keksitään tehdä uusia asioita paremmin. Tekoäly tekee vasta tuloaan moniin terveydenhuollon järjestelmiin ja niin edelleen. Eli mä luulen, että tämä hukan poisto on ikiliikkuja, joka jatkuu ja jatkuu. Ja tietenkin vaikuttavuusseuralla on siinä niin kuin hieno näköalapaikka, että te tulette näkemään sen ja olette jo nähnyt sen pitkän kaaren, mikä tähän työhön liittyy. Usein poliitikot hoitaa sitä kukin vaan hetken omalla vahtivuorollaan, ja sen takia mä olen itse kokenut, että tämmöisten ihan eksaktien Excel-listojen käyminen tosi niin kuin, pragmaattisesti on siinä mielessä hyvä tapa. Et sitten mulla on ajatus, että olipa tulevassa hallituksessa tai hallitusneuvotteluissa mitkä tahansa puolueet, niin me voitaisiin kultakin toimialalta ikään kuin jättää perinnöksi se Excel-lista, että mihin me niin kuin päädyttiin ja mikä oli edellisen regiimin lopputulos, ja sitten seuraavat saa jatkaa siitä. Että tavallaan meidän ei tarvitsisi lähteä sitä listaa kokoamaan yhä uudestaan ja uudestaan, vaan voitaisiin keskittyä sitten myös niihin uusiin asioihin. Ja välillähän se on niin, että jos viedään yleiselle tasolle asioita, niin silloin tavallaan katoaa se käytännön ehdotus ja sitten se voi kadota se käytännön hyöty, jos me kovasti vaan viedään yleiselle tasolle tätä. Yksi, missä myös uskallan sanoa tässä porukassa, niin meillä mun mielestä on vielä töitä, on se, en ehkä puhu hyvinvointialueiden, en puhu ohjauksesta ehkä perinteisessä mielessä, mutta just esimerkiksi se, että miten entistä tehokkaammin eri tason toimijat hyvinvointialueilla ja tietysti myös yksityisellä sektorilla voisi käydä tätä keskustelua näistä käytännöistä. Hyvin käytännönläheisellä sektorikohtaisella tasolla. Et miten teillä nyt menee tämä silmäpohjan kuvausasia, että kuka sinne lähettää, miten se prosessi niin kuin teillä toimii. Et nämä tavallaan, mä luulen, että tämmöistä olisi ihan valtavan tuottavia keskusteluja, mutta siellä pitäisi olla sitten oikeat ihmiset. Ja säälien mietin näitä hyvinvointialueiden johtajia, että on niin monta, mitä pitäisi tehdä. Että tavallaan sitten, että miten tätä hukkatyötä saataisiin vietyä sille tasolle, missä yhtyy tämä ihan käytännön detaljin tietämys myöskin kykyyn tehdä päätöksiä ja niin kuin muuttaa hyvinvointialueiden sisäisiä ohjeita. Niin se on kyllä sellainen ehkä, mikä on niin kuin, paitsi tämän poliittisen päätöksentekijän pitää olla hereillä ja pystyä reagoimaan nopeasti, niin se on varmaan sitten se, mitä toimijalla pitää sitten itse ikään kuin tehdä kanssa. Ja ehkä mä haluaisin vielä niin kuin jotenkin tähän yhteistyöhön vedota, että mun mielestä me ollaan tosi hyvällä mallilla. Me saadaan esimerkiksi jatkuvasti eri sekä hallitus- että oppositiopuolueiden kansanedustajilta esimerkiksi tämmöisiä hukkaehdotuksia myös STM:n alueelta. Eri puolueiden lääkärikansanedustajat ovat liittoutuneet toimittamaan meille asiantuntevia näkemyksiä. Me saadaan niitä alueelta, me saadaan niitä järjestöiltä. Niin musta on hieno tilanne, että meillä on ollut tavallaan nyt tosi matalalla kynnyksellä, me käsitellään kaikki. Eli kaikki hukkaehdotukset päätyy sinne meidän listaan ja me käsitellään ne kaikki. Eli nyt musta ollaan silleen ihan demokratian mun mielestä ihan hauskalla tavalla niin kuin ytimessä, että millä tahansa koalitiolla ja porukalla niin on mahdollisuus saada näitä hukkaehdotuksia käsiteltäväksi. Ja ei me niitä kaikille osata tehdä jotakin, mutta ainakin jotkut sitten etenee. Mutta ehkäpä päätän tämän tähän ja toivon, että tämä yhteistyömme jatkuu myös tulevaisuudessa. Ja tosiaan ihan minun sähköpostiini niitä hukkaehdotuksia saa päivittäin toimittaa. Sitten käännän ne sieltä sitteerille, joka lisää ne sinne Exceliin. Ja sillä tavalla sitten torstai-aamuisin me niitä katsellaan tuolla STM-kokouskerroksessa. Ja tämä jatkuu nyt ainakin tämän vuoden loppuun, mutta luulenpa, että vielä koko hallituskauden ajan. Kiitos. Joo, yes. Joo. Huomenta vaan kaikille, niin Markus Paananen Länsi-Uudeltamaalta ja muutama kommentti. Mä en siis kuullut Kristiina tai en tiennyt esityksestä etukäteen, mutta vähän pohdin etukäteenkin näitä teemoja. Toki oli tosi mielenkiintoinen esitys ja järkeviä ajatuksia. Muutama näkökulma ehkä ennen yhteiskeskustelua. Tässä voidaan ajatella ehkä näin, että kun puhutaan
hukan poistosta, niin puhutaan ehkä tällaisesta niin kuin autonomian ja ohjauksen jännitteestä myös. Että jos katsoo, mä hallitusohjelmaa vähän katsoin, niin siellä on asioita, millä halutaan niin kuin lisätä velvoitteita, vaikka sitova palveluvalikoima, mutta se on hyvä asia, jos sitä kohti niin kuin mennään. Mutta sehän on tavallaan niin kuin asia, jossa viisas valtio katsoo, että me haluamme yhdessä ohjata tarkemmin, tai huomasin, että sosiaalihuoltolain oikaisuvaatimusmenettely on muassa, mikä voi vähän lisätä hallinnollista kuormaa, mutta isossa kuvassa on semmoinen hukkamyönteisyys tai hukanpoiston myönteisyys kyllä näkynyt hyvinvointialueille ja näkyy myös siellä hallitusohjelmassa. Mutta tässä on ehkä taustalla kysymys, että onko hyvinvointialueet autonomisia toimijoita vai pelkkiä toimeenpanijoita. Tätä koko ajan pohditaan, tai että on sillä taustalla. Ja sitten tästä hukan poistosta, niin ajattelin, että se on vahvasti yhteinen tavoite, mutta siinä on osia ollut myös eri motiiveja. Eli että hukkaa 2-30% meidän tekemisestä kansainvälisesti arvioituna. Ja miten ne motiivit eroaa? Valtiolle varmaan kysymys on pitkälle sopeuttamisesta ja säästöistä ja halusta auttaa hyvinvointialueita. Meillä ehkä se näkökulma on tarkkaan ottaen se, että miten meidän voimavarat voidaan käyttää mahdollisimman viisasti ja vaikuttavasti. Saadaan valtiolta tietty määrä rahaa ja voimavaroja sitten sitä kautta, ja ne pitäisi käyttää järkevästi. Ja meidän toive on, että jos me löydetään hyviä keinoja, joilla me vältetään sellaista, mitä ei tarvitsisi tehdä, tai matalavaikuttavuuden tekemistä, niin voitaisiin käyttää se johonkin muuhun. Mutta ehkä vaikka tämä ajokorttiasia oli, se oli niin kuin hyvä ja järkevä tavallaan siihen, moni on sitä myös problematisoinut ehkä oikeinkin, mutta että siinä 3,2 miljoonaa myös lähti hyvinvointialueelta, mikä muistaa, eli se sillä tavalla ei ollut täysin hyvinvointialueiden toiveiden mukainen sit se, että se raha ei jäänyt meille ja voimavarat, vaan me menetettiin se sitten, ja tavallaan me ei jopa vähän liikkunut takaperin. Eli jollain tavalla olisi hyvä keskustella motiiveista myös siitä, että miten luodaan kannustimia, että Kristiina saa varmasti niitä sähköposteja jatkossa. Mitä ajattelen näistä hallituksen toimista ja tuosta Kristiinan puheenvuorosta, niin hyvin kuvasit tavallaan, että nyt on lähdetty vaan tekemään vähän pistemäisestikin, että ei välttämättä ole sellaista kokonaisnäkyvyyttä, se on hyvä asia. Meillä niin kuin ihan liikaa piirrellään kokonaisnäkymiä ja sitten aletaan tekemään, ei koskaan aleta tekemään, niin tehdään vaan. Se on ollut hienoa, että on tartuttu asioihin ja sitten olisi hienoa kuitenkin myös jotenkin se lainsäädäntö perata semmoisen niin kuin sillä kulmalla, että mitä kaikkea matala vaikuttavuutta se voi niin kuin generoida. Eihän meillä puhuta lakisääteistä tehtävistä, niin eihän meillä laissa sanota terveydenhuollon sisältöä kauhean. On asetuksia, neuvola, tarkastuksia ja muuta, mutta isossa kuvassa niin ammattistandardin mukaista toimintaa. Ja tämä suomalainen palveluvalikoima syntyy hyvin tämmöisen hähmäisen prosessin, jota on käypähoidot, on niin kuin kaikenlaista niin kuin palvelujärjestelmän sisällä syntyvää ja lainsäädäntöä ja niin edelleen, tieteellistä tutkimusta. Siitä syntyy jonkinlainen suomalainen hoitokäytäntö. Se ei kirjoitettu mihinkään. On vaikea puhua niin kuin lakisääteisistä terveyspalveluista. Mutta siis ehdotan, että jotenkin käytäisiin sitä systemaattisestikin läpi ja kannatan sitä myös työ jatkossa yli hallituskausien, että tämä ei ole varmaan silleen puoluepolitiikkaa, niin kuin sanoit, että tässä on varmaan laajasti. Ja mitä voisi miettiä, niin puhuit, se oli hieno juttu, se resepti ehkä joskus niin jatkuu toistaiseksi voimassa. Mä en oikein näe, mikä sitä estää, onko se taloudellinen kysymys vai onko se potilasturvallisuuskysymys. Monien lääkkeiden väärinkäyttöpotentiaali on hyvin pieni ja ihmiset on kuitenkin luotettavia ja maksaakin ne lääkkeet. Voihan niitä myydäkin, mutta sitten toisaalta ymmärrän, että sen avaaminen ei ole ihan helppoa uudistaa. Mutta sitä kannattaa edistää ja pohtia. Sitten tuli mieleen sellainen, että me aika paljon Suomessa eri puolilla roiskitaan lyhyisiin sairauspoissaoloihin lääkäritodistuksia. Sitähän ei ole pakko tehdä. Sitähän mutta voisiko lainsäätäjä jotenkin tukea tätä, että me oltaisiin vähän niin kuin järkevämpiä joka puolella, että me ei ihan jokaisen suruun kirjoittaisi tai flunssaan niin lääkäritodistusta haettaisi. Ja näistä tarkastuksista, mitä Kristiinakin kommentoi, niin siellä on suun terveydenhuoltoa, neuvolaa, kutsuntatarkastuksia, pitääkö jokaiselle tehdä, kohdennetaanko työttömien terveystarkastus, saada YTE-rahoitusta, mutta onko sekään mietitty loppuun asti? Nyt meitä kannustetaan vetämään se niin tosi korkealle se työttömien terveyttä. Onko se nyt se, mihin me kannattaa erillistä rahoittaa? Ylipäänsä tietysti Cochrane katsaus sanoo, että kohdentamattomat terveystarkastukset on pääsääntöisesti vaikuttamattomia. Aina pitää miettiä, kun roiskitaan kaikille jotain, miten kohdennetaan.
Tuo resepti uusinta oli kiinnostava. 30 reseptiä taitaa verkkolääkärit uusia päivässä. Se on iso osa, tai paljon menee työaikaa siihen. Mä nostan vielä yhden. Olen itse Palkossa mukana ja jotenkin kun palveluvalikoimaan lisätään tavallaan, toki ne on suosituksia, lisätään jotain tavallaan kansallisesti, niin silloin pitäisi raha myös liikkua. Ja nyt sitä ei ole sidottu meidän rahoituksia oikein mitään, ja käytännössä meillä tulee ymmärrettävästi uusia juttuja palveluvalikoimaan. Niitä olisi parempi kansallisesti vielä määrittää. Voi koskea ihan hoitotarvikkeita, mistä on puhuttu paljon meillä Länsi-Uudellamaalla, että palvelu sellaisia kalliita menetelmiä ja miten me tehdään, miten Uusimaa tekee, miten Itä-alue tekee, miten Suomessa tehdään. Kansallisesti pitäisi määrittää tämä. Eli vielä korostan, että hallitus on hienosti lähtenyt tässä liikkeelle ja jos eduskunnassa on ylitoiveikkuutta säästöjen suhteen, niin meillä on ylitoiveikkuutta sen suhteen, mitä säädöksillä voidaan tehdä. Mä viittasin, että me monesti ajatellaan, että kukaan siellä eduskunnassa ymmärtäisi, että nämä kaikkea tämmöistä hukkaa, mutta mitä me itse voidaan tehdä, niin tosiaan olennainen juttu. Ja me on Länsi-Uudellamaalla vähän aloiteltu, meillä oli 23 oma hukkajahti, vaikuttavuusseurassa on tehty tosi hyvää työtä. Meillä oli henkilöstön mukana työpajoja, hyaluronaattipistokset, oireettomia ihmisten EKG ja tarpeettomia natiivikuvantamisia, unilääkkeiden reseptejä niin edelleen. Kehitettiin prosesseja. Hukkaa syntyy siis monella tavalla. Mä ihan lyhyesti sanon, mistä. Niin vaikuttavat menetelmät on itsestään selvää. Joskus meillä on liian vähän tai liikaa prosesseja. Voi olla sellainen prosessiähkö, mikä luo hukkaa ja sekoilua. Meillä voi olla voimavaroja liikaa tai liian vähän. Liialliset voimavarat tai liian vähäiset häiriötarjontaa, häiriökysyntää ja niin edelleen. Sitten meillä on kehittymättömiä teknologioita. Käytetään hirveästi aikaa kirjaamiseen ja selvitellään, miten se tieto liikkuu ja menee aikaa kaikkeen vaikka tiedon saamiseen ja yhteenvetämiseen. Defensiivinen toiminta. Minusta hyvä kysymys on se, että onko tämä erittäin voimakkaasti runsastunut kirjaaminen aidosti parantanut potilasturvallisuutta viimeisen 20 vuoden. Menetetyt ideat. Me yritettiin Luunissa kysyä henkilöistä, että se on minusta paras tie, jotta Kristiina saat oikeita hyviä ideoita, niin ne ei yleensä tule sieltä johtajien pöydältä. Sitten on väärin organisoitu työ, mikä aiheuttaa. Puhutaan nyt hoidon jatkuvuudesta omalääkärimallista. Mutta joo, me voidaan tehdä myös paljon ja meillä on myös ehkä mainitsen vältä viisaasti tutkimuksista tai niistä suosituksista, niin väitöskirjatutkimus käynnistyksessä. Pitää katsoa, että miten meillä on ne tietyt vältä viisaasti on käytännössä toteutunut. Mä tiedän, että moni hyvinvointialue tekee myös tosi paljon tai kaikkialla tehdään ja tähän tarvitaan valtion mukaan johdonmukaisuutta, liikkumatilaa, enemmän kevennystä kuin ohjausta. Se on se iso kuva ja lopuksi sanon sen, että tämä alueiden välinen sparrailu on hyvin tärkeää ja hienoa vaikuttavuusseura on fasilitoinut tämmöisiä tilaisuuksia, missä on tätä palkintoja ja esitellään hukkajahdin tuloksia. Että se on kaikki kaikessa pienessä Suomessa pystytään levittämään. Mutta ehkä tässä mun kommentti ja sitten keskustelun jatkuna. Kiitos. Kiitos molemmille, kiitos Kristiina, kiitos Markus, oikein mielenkiintoista ja hyvä kuulla, että asiat etenee. Mä tosiaan joudun tässä vaiheessa poistumaan ja Laura ottaa tilanteen haltuun tässä aikaa keskustella. Onneksi mulla on vähän sisäpiiritietoa, että mitä tulee seuraavaksi tapahtumaan, mutta olisi ollut tosi hienoa jäädä vielä kuulemaan ja keskustelemaan, mutta tällä kertaa näin ja meillä on tässä aikaa varmaan aloittaa keskustelua. Hyvä, kiitos. Kiitos. No niin, kiitoksia tosiaan valtiosihteeri Kristiina Kokko ja Paananen Lugnista. Erinomaisen hyvät ja valaisevat puheenvuorot. Nyt meillä olisi hiukan aikaa keskustella, jos on salissa tai linjoilla, jos saamme sieltä kuulumaan. Niin sieltä. Joo, kiitos Marjo Orava hyvinvointialueyhtiö Hyvil Oystä. Ja minä kuulin tämän keskustelun ja on tosi vaikuttunut näistä puheenvuoroista. En väitä vastaan, mutta haluaisin nostaa sen, että muistattehan, että sosiaalihuolto maksaa meille eniten. Et minä kuulin tosi paljon taas tätä terveydenhuoltopainotteista keskustelua, missä niin lääkärit tekee liikaa tai hoitajat tekee liian väärässä paikassa. Mutta meille niin veronmaksajille
sosiaalihuoltohan maksaa eniten. Sen jälkeen tulee erikoissairaanhoito ja jossain viimeisessä vaunussa perusterveydenhuolto. Niin toivon, että ruvetaan miettimään myös sitä sosiaalihuollon näkökulmaa ja olisi siellä sellaista kehitettävää ja hukan poistoa, jotta saataisiin myös niin kuin sosiaalihuollon kustannuksia madallettua ja sosiaalihuoltoon enemmän niitä vaikuttavia palveluita. Kiitos, erittäin hyvä muistutus meille kaikille ja toivotaan nyt, että tämä viesti nyt kuullaan myös kentältä ja siellä sitten aktivoidutaan myös sosiaalipalveluiden puolelta ennen kaikkea tätä hukkaa etsimään. Tuo on ihan totta, mitä sanoit ja tietyllä lailla tuo on sellainen asia, mikä näkyy vähän kaikessa aina vaikuttavuusseurankin tekemisissä, että se tahtoo jotenkin korostua se terveydenhuollon puoli erinäisistä historiallisista syistä varmasti ja erittäin hyvä pitää esillä tätä sosiaalihuoltoa. Joo, Riku Metsälä Pirkanmaan hyvinvointialueelta on lääkäritaustalta, niin tähän reseptiasiaan ehkä liittyen ja koskien muutakin toimintaa, niin meillähän on paljon asioita meidän sosiaali- ja terveydenhuollossa, jossa se vastuu jää sitten sille yksittäiselle ammattilaiselle, niin kuin esimerkiksi nyt sitten reseptin kohdalla siitä vastaa aina sen määräävän lääkäri tai lääkkeen määräämisoikeudellinen sairaanhoitaja. Nyt sitten jos esimerkiksi tätä puretaan, niin tämä on ehkä Markukselle kysymys tai muille, ketkä johtamista täällä teette, että onko meillä myös ehkä kykyä ajatella tätä niin, että organisaatio voisi vastatakin sitten tämmöisistä tilanteista. Että on aika hurja ajatus, että sitten määrätään tiettyjä lääkkeitä ja sitten henkilökohtaisesti yksi ammattilainen kantaa sen vastuun, jos tiedetään, että siihen voi liittyä jotain ongelmia. Mä annan esimerkiksi vaikka verenpainelääkkeitä, joita Suomessa syödään tosi paljon, niin niitä voisi olla järkevää toimia tälleen pitkäaikaisella reseptillä, eikä koko aika uusia, mutta silloin siinä pitäisi olla luottamus siihen potilaaseen, että hän huolehtii tiettyjä ehkä seurantakokeita ja on tietyssä kohtaa yhteydessä. Niin haastan ehkä sitä ajatusta, että on se resepti tai on se joku muu seuranta tai joku etuus, että voidaanko me ottaa ne vastuut osittain organisaatiolle sen sijaan, että se yksittäinen sote-ammattilainen sen vastuun aina kantaa. Joo, se on heti tosi hyvä pohjinteen kysymys. Äkkiseltään mietin, että ensinnäkin sitä, että se voi olla mutkaista. Lääkäritkin vastaa tekosistaan, sitä on vaikea. Ehkä toisaalta meillä on vastaava lääkäri, meillä on hänen antamat ohjeet, sisältöohjauksen ketju, mitä täytyy pohtia. Mutta että kyllähän se lääkäri on viime kädessä omasta hoitoratkaisustaan vastuussa. Sitten voi miettiä, että voiko tapahtua niin, että määrää verenpainelääkkeen ja potilas saa graavin hyponatremiaa 20 vuoden päästä, kun hänellä on uusi lääke tulee interaktio, tai hän ei enää tarvitse, ne käyttää sitä väärin. Toisaalta meidän lääkärityössä kuitenkin, kun se perustelee tällä hetkellä, että potilaalla on pysyvä diagnoosi ja se nyt näyttää tarpeelliselta ja totta kai ohjeistaa sen oikein, niin voisi ajatella, että se vähän suojelisi. Mikä on lääkärin vastuu, jos hän suosittelee potilasta työkyvyttömyyseläkkeelle ja hän ei 10 vuoden päästä ole kykyinen? Se on tietenkin ajan suistuminen pois haitalta. Meillä on paljon esimerkkejä, missä lääkäri itse asiassa tekee aika kauaskantoisia ratkaisuja. Mutta on tosi oleellinen kysymys ja täällä ehkä joku muu osaa mua paremmin tätä. Joo, varmaan juristi tarvittaisiin tähän pohdintaan mukaan. Tämä kuulostaa pikkusen sen tyyppiseltä kysymykseltä äkkiseltään, mutta erittäin hyvä nosto ja varmasti ihan pohtimisen arvoista. Kiitos. Pia Vuorola, työskentelen Fimealla. En osaa tätä sinua paremmin pohtia, mutta kun nyt olen tässä lääkealalla, niin ehkä mä ajattelen, että tätä pystyisi myös osaltaan auttamaan jonkinlaisilla säädösmuutoksilla. Ja se, mitä itse välillä ottaa korvaan, mikä tulee monesti meidän keskustelussa esiin, että luotetaanko me sitten siihen potilaaseen. No lähtökohtaisesti jokaisellahan on ihan oikeus itse päättää, että otanko mä vaikka syöpähoitoja vastaan vaiko enkö. Jokaisella on ihan itse oikeus päättää, että tupakoinko minä vaiko enkö. Tai käytänkö papea vaiko enkö, tai sallinko lapseni käyttää sitä vaiko enkö. Että kyllähän me kuitenkin luotetaan siihen, että ihminen on vastuussa itse hoitaa itseänsä. Jos me sanotaan, että ennen polvileikkausta sun kannattaisi treenata fysioterapialiikkeitä, niin kyllähän me niin kuin oletetaan, että ihminen noudattaa niitä ohjeita,
Että ehkä tämä niin kuin vastuukysymyksen pohtiminen, että ei sitä lääkäriä minun mielestäni voi vastuuttaa kaikesta, mitä se vaikka minä potilaana teen se heti, kun pääsen ulos vastaanotolta tai seuraavan 10 vuoden aikana. Ja löytyyhän muunkinlaisia esimerkkejä. Olen itse taustaltani lääkäri ja gynekologi, mutta eikö nyt vaikka jollakulla voi olla verenohennushoito lopun ikää, ja se on kaikkien hoitosuositusten mukainen ratkaisu, niin eikä silloinkaan lääkäriä voi vastuuttaa siitä, että jos on kuitenkin 5,5 vuoden kuluttua saa jonkun aivoverenvuodon, niin se on niin kuin tunnettu riski. Ja lähtökohtaisesti tässä on aina niin kuin hyötyjen ja haittojen punninta niin kuin kaikessa lääkehoidossa ylipäätään. Haitatonta lääkettähän ei niin kuin ole olemassa ja haittavaikutuksia seuraamme olla säännöllisesti. Mutta ehkä tähän niin kuin jonkun ratkaisun voisi niin kuin säädöstenkin avulla niin saada syntymään. Kiitos. Kiitos, oikein hyvä puheenvuoro. Ja lyhyt kommentti ehkä siihen, että tämä liittyy semmoiseen niin kuin eettisen stressin kasvuun ja ehkä tähän defensiiviseen medisiinaan, mitä Markuskin tuossa niin viittasi. Ja sen kasvuun meillä ei Suomessa kyllä ole varaa, että pitäisi pystyä tekemään järkevästi ja just ehkä niin kuin maalaisjärkeä käyttää ja niin kuin lainsäädäntö ja ehkä semmoinen oikeuskäytäntö, mihin suuntaan se on niin kuin menossa, niin ei sitä tue. Ja tämä varmaan uskon, että siellä sosiaalisella puolella voi olla ihan vastaavia esimerkkejä, että se niin kuin hankaloituu ihan yhtä lailla siellä. Ipsa Metsä-Mummo, joka toimii siis palvelupäällikkönä kuntoutuspalveluissa, ja mä mietin tätä teidän keskustelua myös siitä näkökulmasta, että niin onko se sosiaalihuolto, mutta puhutaan myös työllisyyspolitiikasta siinä mielessä, että kun lääkärit tekee paljon niin kuin päätöksiä, mutta sitten taas sosiaalityössä, miten se näyttäytyy meille niin kuntoutuksen puolella asiakas, mutta ei välttämättä myös sosiaalityössä ja työllisyyspalveluissa, niin tietyllä tavalla uskalleta tuoda sitä, että siellä luotetaan tosi paljon siihen lääkäriin, että uskalletaan työllistää ihminen, jolla on tämmöisiä terveyspuolen ongelmia, niin me tarvitaan ehkä senkin takia sitä yhteistyötä, että miten niin kuin, toki asiakas siihen mukaan kanssa tietenkin, mutta että huomaa, että siinä on paljon ihan käytännön työssä sitä, että sieltä laitetaan se vastuu sinne ja sitten se lääkärillä on tosi painava sana, että miten me saadaan kaikki nämä toimijat sitten toimii myöskin se työllisyyspalveluista, että uskalletaan laittaa töihin ihminen, joka on vajaakuntoinen, mutta että se ei riko sitä. Hyvä. Heidi Parisot hoitotyön tutkimussäätiöstä nostaisin tähän vielä näkökulmana myös, että hoitotyöntekijöillä on tosi tärkeä rooli esimerkiksi kun puhutaan pitkäaikaissairauksista ja niihin liittyvästä lääkehoidosta, että kuinka varmistetaan se, että sit jos resepti on niin kuin moneksi vuodeksi kerralla, että se varmistetaan, että se lääke otetaan oikein. Se vain oikein otettu lääke on se, millä sitten saadaan sitä toivottua tulosta aikaiseksi, että esimerkiksi omahoidon ohjauksen näkökulmasta, että näiden käytäntöjen miettiminen ja yhtenäistäminen eri hyvinvointialueiden välillä, että saadaan myös sitä kautta sitä vaikuttavuutta, niin on yksi tärkeä näkökulma tässä hukan poistossa myös. Ja jatkan tästä siihen, että siihen tulee taas sosiaalihuolto ja muut taloudelliset asiat, että taas meille kun kerrotaan, että ei välttämättä ole itsellä taloutta hoitaa sitä omaa sairauttaan sillä tavalla, mitä olisi hoitosuositusten mukaan. Kyllä, erittäin hyviä pointteja. Ehkä tämä korostaa juuri tätä moniammatillisuuden tärkeyttä ja yhteistyön tärkeyttä tässä hukan poistossa. Että tässä heti huomaa, että jokaisen asian on eri ammattikunnilla ja vähän eri toimijoilla niin hyvinkin niin kuin erilaisia näkökulmia. Otetaan sieltä vielä ja sitten menemme eteenpäin. Olen Musta-Kari Ilovuori ja Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelta ja avosairaanhoidon palvelulinjajohtaja. Taustaltani lääkäri. Tuosta Rikon kommentista vielä haluaisin nostit vähän ilmaista ajatusta siitä organisaatiovastuusta. Ja kyllä minulle näyttäytyy, että nyt kun me ollaan esimerkiksi Länsi-Uudellamaalla 10 erillisen kunnan jälkeen nyt yksi toimija, niin tässä on tapahtunut niin kuin jo yli 20 vuoden aikana aika mun mielestä niin kuin iso muutos. Puhutaan paljon jokaisen meidän terveyden ja sosiaalihuollon niin kuin työntekijän siitä tietynlaisesta autonomiasta, mikä sen merkitys on. Kun me katsotaan 20 vuotta taaksepäin, niin meillä on ollut sellaisia rakenteita, että ne yli 200 kuntaa Suomessa, että meidän kunnan linja on tämä, meidän kunnassa kannetaan vastuu sinun työntekijän ylitse tästä ja tästä. Itse asiassa tämä meidän nykyinen rakenne antaa tähän mahdollisuuksia. Ja mä näen, että sen tyyppinen tapa ja ne prosessit, sitten, mitä me sitten voisimme luoda, jotka pitää huolta siitä, että kun resepti on tehty tällöin ja menee aikaa eteenpäin, mitkä on ne meidän prosessit, että sen potilaan itse kantama vastuu, se miten se organisaatio useiden eri ammattilaistensa puolesta tukee sitä. Hän ei ole niin kuin heitteillä 20 vuotta sen reseptinsä kanssa.
niin nyt meillä on siihen niin kyvykkyyttä, mitä meillä ei ole ollut aikaisemmin. Erittäin hyvä pointti, ja se on varmasti just näin, että tässä on kyllä nyt niin kuin, hyvinvointialue tuo myös tosi paljon mahdollisuuksia tämän tyyppiseen mieleen. Mutta kiitoksia. Ehkä paketoimme nyt tämän keskustelun tässä kohtaa, ja ilmeisesti valtiosihteeri Kokkokin joutuu tässä kohtaa lähtemään. Kaikille. Kiitos. Moikka. Ja eiköhän meillä sitten tässä kohtaa sen palkintojen jako asiaa, ja sen jälkeen me tosiaan tässä nyt ensin palkitsemme hukan poistajia, kuulemme heidän hukan poistostaan hiukan lisätietoja, ja sitten toivottavasti ehdimme siinä lopussa sitten vähän vielä jatkaa tätä keskustelua. Ehkä sen verran tähän väliin, että tosiaan Pia Vuorela, hallitus vaikutusarvon jäsentiimi, niin hän tulee tähän nyt nämä palkinnot jakamaan. Itse olen ottanut tämmöisen Pauluksen kukkaispoika-roolin nyt tässä. Ja ehkä sen verran, että nyt kukkien sijasta meillä on suklaata tällä kertaa ja esittelen tämän. Eli meillä on tosiaan tällainen aivan upea kukan poistaja suklaalevypaketti täällä ja täällä on tällainen tervehdys, jonka voin vielä lukea. Eli paljon onnea. Olette onnistuneet poistamaan hukkaa ja edistäneet vaikuttavampaa sosiaali- ja terveydenhuoltoa. Vaikuttavuusseura ry. Eli näin upeita palkintoja on meillä ja toki perinteiset plakaatit. Mutta Pia, ole hyvä. Kiitokset. Aluksi kerron, että me ollaan todella iloisia kaikista ehdotuksista. Kaikki palkitut saavat palkintonsa ihan niin kuin tasavertaisesti, eli nämä ei ole missään järjestyksessä. Ei ole edes aakkosjärjestyksessä etunimen eikä sukunimen eikä organisaation mukaan. Eli nämä on täällä satunnaisjärjestyksessä. Ja nyt mä kysyisin sieltä kameramieheltä, että miten me plaseerataan itsemme, että linjoille näkyy aina palkittava ja tämä. Mä vähän kohdistin kameraa sinne päin, niin nyt näkyy sekä toi pyöreä pöytä että te. Joo, ja tuleeko palkittava sitten suoraan tähän? Joo. Okei. Ja kun sitten lähdetään vauhtiin, niin aina jokainen palkitsija palkittu anteeksi, niin saa sitten heti siihen perään kertoa siitä omasta työstä. Ja ensimmäisenä Vaikuttavuusseura ry yhdessä Hyvinvointialue Yhtiö Oy Suomen Apteekkariliiton kanssa on palkinnut kukanpoistajakilpailussa ehdotuksen nimeltä Oma seuranta-sovellus. Ja tämä on Keski-Suomen hyvinvointialueelta. Tervetuloa Miina-Maria Kivelä ja Mari Rantamäki vastaanottamaan. On teille, olkaa hyvä, meidän upea plakaattimme ja sitten ennen suklaita tulee onnittelulaulukset. Paljon onnea, paljon onnea. Kiitos. Onnea. Mulla on tämä Pauluksen rooli, niin mä vaan käyn. Olkaa hyvä, teidän 5 minuuttisenne. Joo. Kiitoksia. Mä oon Kivelä Miina-Maria projektiasiantuntijana ja mulla on se lääkkeen määräämisen erikoispätevyys tausta ja nyt sitten useamman vuoden ollut näissä projektihommissa. Ja ollaan siis haluttu mahdollistaa meidän asiakkaille nykyaikainen, helppo ja kestävä tapa toteuttaa omaa seurantaa. Eli meillä on sovellus käytössä, jossa on verenpaineen, astman ja diabeteksen diagnosointiin ja hoidon seurantaan oleva seuranta. Ja sitä ollaan nyt edistetty systemaattisesti niin meidän digitaalisissa palveluissa kuin kaikilla meidän terveysasemilla. Se on myös jalkautunut tuonne opiskeluterveydenhuollon puolelle ja erikoissairaanhoitoon, muun muassa endokrinologiaa ja lastenpoli, keuhkopoli. Ja meillä oli se lähtötilanne, että meille kertyi ihan valtavat määrät paperisia omaseurantalomakkeita ja niiden käsittelyyn kuluu hirveästi ammattilaisten aikaa. Niistä piti laskea niitä keskiarvoja ja PEP-seurannasta bronkodilataatiovasteita ja siihen kuluu paljon aikaa, että sä yrität saada käsialasta selvää, yrität sieltä katsoa, että minä päivänä tämä oli tehty ja onko vaikka verenpaineen pulssi ja alapainetiedot oikeissa kentissä. Ja sitten otettiin käyttöön tämmöinen sovellus, joka ohjaa asiakasta tekemään sen seurannan ja
siellä on sitten kaikki ne henkilötiedot oikein ja asiat muutenkin jiirissä. Ja sieltä sovelluksesta reaaliajassa ammattilaiselle siirtyy tulokset ja siellä on lasketut yhteenvedot, jolloin ammattilainen pystyy sitten siirtämään ne tiedot sinne potilastietojärjestelmään. Joo. Ja potilaalle tästä on myös hyötyä, eli ennen potilas joutuu joko tuomaan ne paperiset lomakkeet terveysasemalle tai sitten soittamaan ja sillä tavalla sitä puhelinruuhkaakin toivottavasti ollaan jonkun verran saatu tai uskotaan, että ollaan saatu vähennettyä. Ja sitten kun tiedot on luotettavia, niin toki sitä potilaan hoitoakin sitten ja päätöksiä ottaa tekemään luotettavan tiedon pohjalta. Ja meillä on tämmöinen vaikuttavuustyö menossa meidän terveysasemilla Keski-Suomen hyvinvointialueella ja meillä on tämmöiset vaikuttavuusvastaavat hoitajat ja lääkärit nimettynä jokaiselle asemalle. Melkein viikoittain ollaan nyt kuultu, että he on todenneet, että tämä on tosi hyvä tämä sovellus ja säästää erityisesti hoitajien työaikaa. Ja meillä on myös apteekkien kanssa ollut yhteistyötä, eli Keski-Suomen apteekit markkinoi tätä omaa seurantasovellusta reseptien tai lääkkeiden haun yhteydessä ja sitä kautta ollaan myös varmasti saatu sitten uusia asiakkaita ja potilaita käyttää tätä sovellusta. Uskotaan, että sillä on seurantakattavuuteen, mikä meillä on aika heikko osittain, niin siihen vaikutusta ja sitten myös toivottavasti hoitotasapainoakin, verenpainetasapainoa. Ja tehtiin semmoinen karkea laskelma, että jos yhden sen paperiseurannan käsittelyyn kuluu hoitajalta 15 minuuttia aikaa ja kerrottiin se 10 000 seurantalomakkeella, niin semmoinen 1,4 henkilötyövuotta pystytään tällä säästämään. Toki tämä järjestelmä meille jotakin maksaa, mutta tähän laskelmaan ei ole kaikkia niitä muita potilaalle koituvia hyötyjä otettu huomioon. Tai kaikki ne esimerkiksi, että niitä lomakkeita jouduttiin etsimään perinteisestä paperiarkistosta ja toimittamaan lääkärin huoneeseen. Ja siinä on paljon semmoista potentiaalia vielä niissä hyödyissä ja niitä voisi vielä esiin tuoda muutenkin. Ja tällä hetkellä meillä on 9 000 potilasta siellä järjestelmässä. Jatkuvassa seurannassa, mutta sitten on niitä diagnostisia seurantoja useita satoja lisää, eli semmoinen varmaan 10 000 yhteensä. Kiitos oikein paljon ja seuraava palkinto menee Pirkanmaan hyvinvointialueelle pitkäaikaissairauksien seurantasuosituksesta ja kiitokset Pirkanmaan pitkäaikaissairauksien seurantasuosituksen työryhmille ja tervetuloa palkintoon noutamaan Emma Mononen ja sitten vielä toinen henkilö, joka nimi ei lue nyt täällä plakaatissa. Ja Riku Metsälä, tervetuloa. Tervehdys Pirkanmaalta. Meillä tosiaan on ollut kehitteillä tämmöinen pitkäaikaissairauksien seurantasuositus ja tällä on niinkin pitkä historia, että se on 2020 taitteessa ollut tämmöinen TAUSin perusterveydenhuollon TEKE-koulutuksen aihe ensin Kanta-Hämeessä ja sieltä se sitten osattiin napata kehitykseen myös Pirkanmaalle ja vuonna 2021 aloitettu sitten tulevaisuuden sote-keskushankkeella itse asiassa tätä kehittämään ja nyt on päästy sitten tällä RP-rahoituksella myös jatkamaan. Ja kyseessä on sen kaltainen suositus, jossa me on käyty perusterveydenhuollossa seurattavia pitkäaikaissairauksia, joihin liittyy laboratorioseurantaa ja sitten ammattilaisten vastaanottokäyntejä. Ja näitä on nyt useita sairauksia 20 kieppeillä niin linjattu, että miten näitä sairauksia Pirkanmaalla seurataan. Ja se lähti siitä, että me tehtiin linjaukset aikanaan ennen hyvinvointialueelle siirtymistä niin kuin jokaisen terveysaseman ylilääkäreiden kesken, mihin tässä jo viitattiinkin, että nyt meillä siihen on helpompi uusi rakenne. Ja tämän päivän tilanne on se, että meillä on ohjausryhmä, jossa meidän johtaja-ylilääkäri on mukana ja puolivuosittain päästään sitten linjaamaan tämän suosituksen muutoksista. Eli tämä on niin kuin tiivis osa meidän normaalia organisaatiota tällä hetkellä. Laskennallisesti tällä on niin kuin myös potilaille merkittävä vaikutus, koska me saadaan siis yhdenmukaistettua seurantat sairauskohtaisesti ja tämä tieto meidän tietojärjestelmissä suoraan meidän terveys- ja hoitosuunnitelmapohjiin. Eli automaattisesti
diagnoosivalintojen pohjalta niin saadaan niin kuin yhdenvertainen seuranta meidän potilaille. Ammattilaisilla on totta kai mahdollisuus sitten autonomian vedoten myös näitä muuttaa, ja näin tietysti onneksi tapahtuukin, eli sitä yksilökohtaista harkintaa sitten potilaskohtaisesti tehdään. Ja jos ja kun tänäänkin on niin kuin raha ollut puheissa, niin me laskennallisesti tällä seurantasuosituksella, josta Emma kertoo siitä tutkimuspuolesta kohta lisää, niin me on pystytty karsimaan esimerkiksi spirometrioita, jo Markuksen mainitsemia EKG:ita, osa laboratoriosuosituksista, niin ehkä niin kuin myös käypähoitotasolta tämmöiseen perusterveydenhuoltoon paremmin soveltuvaan, monisairaan potilaan tilannetta paremmin kuvaavaan kokonaisuuteen, ja se säästöpotentiaali tällä hetkellä on laskennallisesti noin 3 miljoonaa vuodessa pelkästään Pirkanmaalla. Tässä lyhyesti Emma jatkaa kansallista ja tutkimustilannetta. Joo, me ollaan tosiaan purettu näitä tällä meidän työryhmällä niin tutkimusnäyttöä, että minkälaista näyttöä näiden pitkäaikaissairauksien seurannasta siellä perusterveydenhuollossa on, ja kaikestahan ei edes ole hirmu hyvää tutkimusnäyttöä, vaan se perustuu tämmöiseen niin kuin traditionaalisiin hoitokäytänteisiin, vuosikontrolleihin, ja ollaan sitten ja myös tiedostetaan se, että monisairaan potilaan kohdalla, jos noudattaisi kaikkia kansallisia tai kansainvälisiä hoitosuosituksia, niin kenenkään ammattilaisen aikahan ei riitä toteuttamaan tällaista hoitoa potilaiden kohdalla. Niin me ollaan lähdetty perkaamaan tätä tutkimusnäyttöä ja keskusteltu paljon eri asiantuntijoiden kanssa, myös käyttöhoitotoimituksen kanssa ja THL:n kanssa näistä suosituksista, ja sitten muodostettu tänne Pirkanmaalle oma seurantasuositus, jossa me pystytään luopumaan näistä vähähyötyisistä hoidoista, ja näin nimenomaan, mitä tässä alkupuheenvuorossakin oli, niin kohdentaa resursseja sitten paremmin sellaiseen hoitoon, joka todellisuudessa tuottaa terveyshyötyä potilaille. Ja me ollaan sitten, mikä tässä alkupuheenvuorossa myös nousi hyvin esiin, vertaiskehittäminen, niin meillä on tosiaan tällä hetkellä tammikuussa perustettu tämmöinen kansallinen verkosto tämän ympärille, johon kuuluu tällä hetkellä 16 hyvinvointialuetta, Duodecimin edustus ja THL, ja me ollaan lähdetty käymään sitä keskustelua eri hyvinvointialueiden kanssa, että minkälaisia seurantasuosituksia heillä on, pystyttäisikö me luomaan jotakin yhdenmukaisuutta tällä kansallisella tasolla näihin, koska he kaikki painivat tämän saman ongelman kanssa, niin kaikkien ei tarvitse keksiä tätä pyörää uudelleen, vaan lähdetään niin kuin koko sitten tätä porukkaa yhteen tämän suhteen. Ehkä lyhyesti. Kiitokset. Seuraavaksi ojennamme palkinnon Keski-Suomen hyvinvointialueelle, ja aiheena on ohjeistus alaselän röntgen kuvantamisesta. Ja onko Jari Ylinen paikalla palkintoa noutamassa tai hänen joku työkaveri? Vai oliko linjoilla? Onko linjoilla? Olla joku. Joo. Ja kohta saadaan korvanappiin tieto, että onko juuri Jari Ylinen linjoilla valmiina kertomassa ohjeistuksesta alaselän röntgenkuvantamisesta. Jari, ole hyvä. Se ei ollut tähän. Okei, se oli ehkä äänen. Joo. Sillä välin kun tekniikkaa ohjataan, niin täällä sitten Jarille myös jollakin tavalla toimitetaan kukan poistaja suomalaista suklaa. Sitten meillä on myös mahdollisuus tehdä sillä tavoin, että otetaan tähän väliin salista, jos siellä on kestää hetki järjestellä tekniikkaa, niin mitäs tuumaat tekniikkapöydän takana, mikä on helpoin? Oliko Jarilla mahdollisuus kommenttiin sieltä linjoilta?
Salli tosiaan, ja Jari on ilmeisesti pitämässä vastaanottoa ja kamerasi ei toimi. Hieman yhteyksiä siellä Jyväskylän päässä, mutta Meillä on sitten täällä takarivissa stuntmanit. He voi ottaa palkinnot sitten ja viedä ne. Loistavaa. mutta odotetaan, että jos hän on siellä. Elikkä mä en saa täältä käsin Jarin mikrofonia auki, eli jos sä saat sieltä itse, niin Jari on siellä niin kuin polvilla ilmeisesti. hän olisi niin kuin paikalla, ainakin chattikommentin pystyi laittamaan juuri tämän, minkä Milla tässä kertoi, mutta mulla on täällä äänet päällä, mutta ei ilmeisesti sitten kuulu. Sitten on hei sellainen mahdollisuus, jos Jari kirjoitat sinne chattiin, että sopiiko sellainen, että mä luen täältä tämän palkinnon perustelut. Toki silloin se vähän laajempi sinulle ajateltu esitys jää niin kuin kuulematta, mutta tästä saa kuitenkin käsityksen yleisölle, että minkälaista hyvää työtä te olette tehneet. Onko siellä Jarilta peukku? Toimiiko äänitys nyt? Nyt toimii. Joo. Näkyykö toi mun näyttöni siellä? Ei näy. Eli näyttö ei saa jaettua? Joo, tai mä en pysty sitä täältä käsin jakamaan ja jostain syystä se ei nyt näy, mutta sun ääni kuuluu kyllä hyvin. Mä siirrän tämän toiselle näytölle. Näkyykö se nyt? Ilmeisesti ei. Ei. Joo. No joo, kiitos huomioimisesta tässä hukanpoisto-asiassa. Tärkeä asia valtakunnallisesti. Tämä meidän selkäkippupotilaiden röntgenkuvausten määrän hoitosuositus niin lähti siitä, että ylipäätään niin selkäkipuhan on yleinen, eli yleisimpiä perusterveydenhuollon lääkärin vastaanotolla, eli 3% käynneistä liittyy selkäkipuun, ja niistä viidesosalle tehtiin röntgenkuvaus. Ja käytännössä röntgenkuvaushan ei ole pääsääntöisesti suositeltavaa, vaan tietyissä erityistapauksissa, jos on tiettyjä punalippuoireita tai traumoja. Ja ennen kaikkea, kun tuli uusi hoitosuositus 2014, niin nuoret fertiili-ikäisillä naisilla röntgenkuvaa ei tulisi ollenkaan ottaa. Ja pahimmillaan itse asiassa alkuaikoina, kun itse aloittelin lääkärin hommia, niin kuvaukset tehtiin sekä terveyskeskuksessa että erikoissairaanhoidossa vielä uudelleen silloin, kun ei ollut digihommat käynnissä. No säteilyhän on karsino-, muta- ja teratogeenista, eli se ei ole pelkästään talousasia, vaan terveysasia, että turhia kuvia ei oteta. Ja lähdettiin sitten tekemään omaa sairaanhoitopiirin ohjeistusta. Ortopedin kanssa tehtiin ohjeistus, että milloin kuvaus tulee tehdä ja milloin sitä ei tule tehdä. Ja radiologit antoi alueellisen ohjeistuksen terveyskeskuksiin siitä sitten. Ja me on verrattu sitä sitten Etelä-Pohjanmaan tilanteeseen, jossa nämä terveyskeskuksen röntgenit oli silloin itsenäisiä, kun meillä ne oli alueellisia, eli kuulu erikoissairaanhoidon röntgenin alaisuuteen. Ja me saatiin putoamaan turhat röntgenkuvat sieltä niin nopeasti, eli naisilla perusterveydenhuollossa kuvaus putosi noin puoleen, miehilläkin yli 1/3, ja erikoissairaanhoidossa ihan vastaava tilanne. Ja kun verrattiin Etelä-Pohjanmaalle, niin siellä kuvausten määrä ei pudonnut yhtään. Eli tämä osoittaa sitä, että niitä hoitosuosituksia on paljon ja niitähän noudatetaan tosi huonosti. Se, että miten tämä tapahtuu tämä muutos, niin tosiaan perusterveydenhuollon röntgenit saa ohjeistuksen, että milloin kuvaus tulee tehdä ja milloin ei. Ja
käytännössä röntgenhoitajat varmisti, että ohjeita noudatetaan. No siitähän tuli jonkin verran reklamaatiota, että lääkäreiden autonomiaa siinä häiritään, mutta siitä oli se yhtenäinen kanta erikoissairaanhoidossa ortopedit, fysiatria ja radiologit, ja siitä sitten lähetettiin tietty kirjelmät aina sitten niille, jotka ei ollut tyytyväisiä, ja niin ne meni varsin hyvin läpi, eli siitä nyt ei sitten sen enempää. Oikeastaan näitä tyytymättömiä oli ihan muutama kappale vaan. Eli käytännössä nykyisin terveydenhuollon hallinton uudistuksen myötä kaikkialla terveyskeskusten röntgenit on nykyään hyvinvointialueen hallinnassa, ja silloin tämmöinen vastaava ohjeistus voidaan antaa valtakunnallisesti, tai ei valtakunnallisesti, vaan hyvinvointialuekohtaisesti. Meillähän on alueella nyt sitten se itsemääräämisoikeus, kun ennen se oli kunnilla. Tässä oli oikeastaan se mun sanomani. Kiitos. Iso kiitos Jari sinne linjoille. Jari tuossa mainitsi vertailua 2 hyvinvointialueen välillä, niin me ei taidettu vielä sanoakaan tai muistuttaa, että kaikki nämä ehdotukset niin on arvioitu myös sillä tavoin, että olisiko sama skaalattavissa koko Suomeen, ja kaikki saman ehdotukset kyllä olisivat myös palkitut niin skaalattavissa koko Suomeen. Joten toivotaan, että tämä edistää näiden käytäntöjen leviämistä. Kiitokset Jari sinne linjoille. Seuraava palkinto menee Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueelle. Palkittavan aiheen nimi on tekoälyn rekonstruktio magneettikuvauksessa. Ja palkinnon saajat ovat Mikael Brix, Eveliina Lammentausta, Mikaela Bude, Jyri Järvinen, Riikka Keränen, Mika Nevalainen, Matti Väänänen ja Marko Nikki. Ja palkintoa on noutamassa Mikael Brix. Onneksi olkoon. Minulla on sen verran kompleksinen aihe mielestäni, niin otin muutaman tian tuohon avuksi hahmottamaan. Joo, eli on tosiaan Mikael Brix, sairaalafyysikko Pohjois-Pohjanmaan hyvinvointialueelta. Ja tuossa oli pitkä iltalimiä mukana tässä meidän hankkeessa, eli tosiaan ammatillista yhteistyössä radiologien, röntgenhoitajan ja meidän kuvantamisen ylilääkärin kanssa. Johdon vahva tuki oli tässä hankkeessa. En tiedä, kuinka moni teistä on magneettikuvauksessa käynyt, mutta nehän on aika pitkiä ajallisesti. Eli se johtuu siitä, että siellä yhdessä kuvauksessa otetaan yleensä niin sanottu useampi sekvenssi, eli kuvataan vähän eri lailla, jolloin saadaan eri kudokset näkyvään. Mutta tässä on semmoinen tietty haaste, että magneetissa yksittäinen sekvenssi oikeastaan useita minuutteja, ja sitten se kokonaistutkimus vie helposti puoli tuntia tai jopa tunnin. Eli se ei ole samanlainen liukuhinta tietokanava. Ja siihen on nyt pitkään yritetty saada ratkaisuja, mutta meille niin kuin haasteeksi tuli se, että meillä muutetaan Uudessanossa ja muutosyhteydestä. No siellä tapahtuu paljon toiminnassa muutoksia, mutta keskeisesti meillä poistuu yksi magneettikuvauslaite meidän kapasiteetista. Eli meillä ennen oli 6 laitetta, mutta sen muuton myötä meillä tulee olemaan 5. Ja tämä suunnistettiin tämä haaste vuoden 2023 lopussa. Eli me ennakoitiin sitä, että okei, nyt 2024 loppuvaiheessa tulee haasteita sen kapasiteetin suhteen, joten meidän pitää ennakoivasti tehdä jotain toimenpiteitä. Ja mihin me päädyttiin sitten oli hyödyntää tämmöisiä uusia tekoälytuotteita tähän magneettikuvantamiseen. Ja siinä tarkoituksena on siis se, että edelleenkin tehdään se magneettikuvaus, mutta se kuvataan vähemmän signaalipisteitä siinä meidän kuvauksen yhteydessä. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän yksittäinen kuvaus on nopeampi, mutta jos me käytetään tämmöistä perinteistä kuvanlaskentaa, niin se kuvanlaatu, mikä syntyy, on paljon huonompi. Se on niin epätietoinen. Sitten nämä uudet tekoälytekniikat mahdollistaa sen, että ne kompensoivat tätä kuvanlaatua tämmöisessä rekonstruktioprosessissa. Me saadaan sitten diagnostinen kuva joka tapauksessa tuotettua, vaikka meillä se alkuperäinen data on heikkolaatuista.
Tässä tulee sitten haasteeksi se, että varsinkin radiologin näkökulmasta, että mistä sä tiedät, että se kuvanlaatu on riittävä, mistä sä tiedät, että se tekoäly ei ole hävittänyt tai hallusinoinut jotain rakenteita. Me kehitettiin tämmöinen 3-vaiheinen prosessi siihen, että me eka otettiin testilisensi ja yhteistyössä radiologin kanssa ja sairaalafyysikon ja röntgenhoitajan kanssa optimointiin ekasta kuvanlaatua. Katsottiin, että okei, miten se kuvanlaatu eroaa ja sitten ensin katsottiin, että saanko diagnostiikan kuvanlaatu ja sitten useille erityyppisille tutkimuksille polveen, lannen, rankkaan, pääalueelle. Sitten me arvioitiin sen jälkeen, kun radiologin hyväksyttänyt kuvanlaadun, sitä, että paljonko meidän yksittäiset kuvaukset nopeutuu. Mutta koska meillä on testilisenssi, niin me ei voi kaikkia meidän protokollia käydä läpi, niitä on satoja. Joten siinä vaiheessa, kun tämä testilisenssi oli ohi, niin me arvioitiin sitä, että okei, miten tämä skaalautuu sitten, kun me otetaan sitä laaja-alaisesti käyttöön koko meidän laitteella. Siihen me tehtiin aika paljon mallintamistyötä, niin Monte Carlo-simulaatiota. Pystyttiin katsoa, että mitä se tarkoittaa sitten, että tämä on niin ihan oikeastaan laaja-alaisesti käytössä. Eli se oli semmoinen, ja sitten laskettiin tiettyjä talouslukuja, että onko tämä kannattavaa toimintaa verrattuna esimerkiksi siihen, että me tulevaisuudessa pitäisi yksi lisää magneettikuvauslaitteita, jotka on niin kuin miljoonia. Me päädyttiin siihen, että tämä on erittäin kannattavaa ja myös potilaan kannalta hyvä, koska kuvausajat on lyhyemmät, se on mukavampi olla siellä putkessa aika. Ja sen jälkeen me tehtiin se investointipäätös koko meidän laitekannalle, eli 5 laitteen. Ja nyt vuonna 2025 meillä on se laaja-alainen käyttöönotto menossa siinä simulaatiossa. Niin, voidaan mennä sinne ihan loppuun tuolla. Eli jälkeen voi mennä eteenpäin. Eli ollaan tässä laaja-alaisen käyttöönoton tässä vaiheessa. Ja nyt jos mennään sille seuraavalle tielle, niin voidaan katsoa, missä on. Eli tuolla mallintamisella ennen sitä investointipäätöstä me arvioitiin, että me saataisiin yksittäiselle magneettikuvauslaitteelle 20% nostettua sitä kapasiteettia. Meillä oli 5 laitetta ja 5 kertaa 20% on kivasti 100%, eli meillä oli tuolla täysin se puuttuva laite tälle. Päätös tehtiin ja nyt se laaja-alainen käyttöönotto on menossa ja nyt me ollaan tässä vaiheessa noin 6% kapasiteetin kasvusta. Sitä ei voi laaja-alaisesti vaan suoraan ottaa käyttöön, pitää pitää huoli, että on diagnostisia, että se potilasturvallisuus on siellä ensisijaisesti. Tiettyjä haasteita tuossa on resurssisaavuus, kuvanlaadun arviointi ja hyväksyttämiseen radiologilla on muuta työtäkin hyväksyttää kuvanlaatua, niin välillä tuo aiheuttaa meille pullonkauloja ja tietty anatomiakohtainen vaihtelu sen tekniikan toiminnassa. Nyt tekoälyä ei voi kaikkialle ottaa käyttöön. Esimerkiksi ytimen alueella se jostain syystä ei toimi hyvin. Siellä me tietää, että tietyllä varautumisella toimista ei voi käyttää. Lisätietoa löytyy tuo. Kiitos. Kiitos paljon. Homman hanskaamisesta, vaikka meidän tekniikka täällä salin puolella. Kyllä sen pystyy. Seuraava palkinto menee Kymenlaakson hyvinvointialueelle oman organisaation hukkajahdista. Ja palkintoa hakemaan Virpi Kurri, tervetuloa. Joo, hei vaan kaikille tässä Kurri Virpi Kymenlaakson hyvinvointialueelta työskentelen HRD-palveluissa, itse asiassa Lean-projektikoordinaattorina osana meidän tämänhetkistä käynnissä olevaa tuottavuusohjelmaa 2325. Ja lähdettiin oikeastaan ihan sieltä käytännön mukaan tunnistamisesta, poistamisesta liikkeelle. Oikeastaan vuosi sitten ruvettiin miettimään sitä, että miten saataisiin se nimenomaan se ammattilaisten ääni, ne ketkä tekee sitä käytännön työtä, niin sillä tavalla kuuluviin, että he on parhaita asiantuntijoita sit siinä näkemään siellä työssä ja toiminnoissa aiheutuvaa hukkaa. Ja pilotoitiin tämmöinen oma organisaation sisäinen hukkajahti ja nimenomaan se, että rohkaistiin se meidän henkilöstö siihen, että on matala kynnys antaa siellä työssä toiminnoissa esiintyvää hukkaa, mikä estää, hidastaa, hankaloittaa sitä työn tekemistä. Ennen kaikkea myös tämä, että me saadaan niin kuin ikään kuin se heidän ääni osaksi sitä palveluiden johtoa, eli päästään niin kuin sieltä alhaalta ylös ja kannustetaan myös ne palvelut kehittämään sitä toimintaa, ottamaan ne hyvät ideat sieltä vastaan. Ja
tietenkin sit myös se, että tällä hetkellä niin halutaan niitä kestäviä toimintamalleja, työtapoja ja löytää myös sitä kustannussäästöä. Ja nämä oli oikeastaan sitten tämän meidän pilotoinnin taustalla. Ja, joo, ollaan tässä vaiheessa niin kuin siinä pisteessä, että saatiin huhtikuun alussa vakioitua tämä osaksi meidän ihan olemassa oleva palautejärjestelmä. Eli meidän hukkajahti tuotti oikeastaan tähän mennessä, niin sieltä on tullut lähes 300 ilmiantoa ihan sieltä käytännön työstä, mitkä koskee paljon päällekkäistä työtä, toimintamalleja, prosesseja, resurssointia, käyttöjärjestelmiä. No, toki se 300 hukkailmoitusta, niin siellä on paljon samaan toimintaan, samaan palveluun kohdistuvia ilmiantoja myös samasta asiasta, mutta se, että me on saatu niistä koostettua kokonaisuuksia, millä pystytään oikeasti sitä ihan sitä arjen työtä sillä tavalla kehittämään, että saadaan sieltä sitä hukkaa pois. Ja oikeastaan isoin juttu on se, että on saatu myös jalkautettua ihan tämmöinen hukka-ajattelu osaksi sitä meidän palvelujen kehittämistä. Ja tällä mallilla sitten taas me tunnistetaan ne prosessit ja ne rajapinnat eri palveluiden välillä. No ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, mitä me on pystytty tekemään, niin ihan siellä käytännön työssä, esimerkiksi meidän kotisairaalatoiminnassa todettiin, että hoitajat huoltaa heidän työautojaan ja tätä toimintamallia he nosti tähän esiin, että sitä välitöntä niin kuin työaikaa kuluu ihan tällaiseen huoltotoimenpiteisiin. Tätä toimintamallia lähdettiin tarkastelemaan ja poistettiin ensinnäkin se, että missä niitä autoja huolletaan, saatiin tätä niin kuin muutettua sekä sit se, että hoitajat ei enää tätä toimintaa tee, vaan se siirrettiin pois sieltä tukipalveluista. Sitten meillä on ihan sellaisia sihteerityössä olevaa turhaa kirjaamista. Todettiin, että kirjaamista, millä ei ole oikeastaan mitään hyötyä. Sen nostettiin sieltä ammattilaisten toimesta esiin ja tällä hetkellä heillä on sitten toimintamalli kokeilu, että vähennettiin tällaisia, karsittiin vähän hyötyisiä kirjaamismenetelmiä pois sieltä heidän työstä ja arvioidaan koko ajan sitä toimintamallia, miten se siellä vaikuttaa niihin muihin palveluprosesseihin. Myös meillä oli psykologipalveluissa nousi esiin tällainen, että psykologit tekee tällaisia testilomakkeiden tilauksia ja tämä järjestelmä oli hyvin niin kuin kankea, sillä oli tosi paljon päällekkäistä työtä ja oikeastaan se näkyy viiveenä sit myöskin sinne niin kuin asiakkaiden palvelusaatavuuteen. Tämä nousi suoraan sieltä psykologipalveluilta itseltään ja tässä sitten palvelu lähti yhdessä meidän ostopalveluiden kanssa tarkastelemaan sitä ylipäänsä sitä prosessin kulkua, että miten se prosessi niin kuin toimii ja sieltä saatiin niin kuin karsittua paljon päällekkäisyyksiä, tehtiin sujuvammaksi tämä prosessi ja ennen kaikkea se sit asiakkaalle näkyy tällä hetkellä paljon viiveettömämpänä saatavuutena. Meillä on myös sellaisia isoja kokonaisuuksia, eli on tunnistettu niin kuin sellaisia niin prosesseja, mitä tarvitsee ihan oikeasti tarkastella niin kuin laajemmin. Esimerkiksi meillä on laadunhallinnan ja omavalvonnan prosessit, joista oikeastaan tämän hukkajahtitoiminnan osana niin tuli esiin, että se kuormittaa siellä ihan sitä työntekijää sekä sitä palvelujohtoa ja näitä lähdettiin ikään kuin tätä omavalvontaa ja laadunhallintaa tarkastelemaan ja siellä on tällä hetkellä prosessin kehittämistä käynnissä. Yritetään yhtenäistää, yritetään saada sinne niin kuin sujuvoitettua sitä, karsittua sieltä niin kuin turhia päällekkäisiä toimia pois. Nämä ovat vain yksittäisiä esimerkkejä. Meillä on tosi paljon tällä hetkellä käynnissä erilaista kehittämistä näiden hukkajahti-ilmiantojen tuloksena, mutta se, että osa on pitempiä prosesseja, kaikki ei tapahdu niin ketterästi ja mikä tänäänkin on tullut tässä esiin, niin kaikki ei ole ihan suoraan laskettavissa välttämättä sitten sillä, että mikä tässä nyt just on se taloudellinen hyöty, mutta ollaan saatu niin kuin ikään kuin tämä hukka-ajattelu ihan täysin juurrutettua osaksi sitä meidän palveluiden kehittämistä. Kiitos paljon. Ja meidän palkintoja on satunnaisjärjestyksessä tänään. Päivän viimeinen palkinto ojennetaan Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelle.
ja otsikolla operatiivisen toiminnan priorisointi. Ja palkittavana on avosairaanhoidon terveysasemat ja toivotan nyt Länsi-Uudenmaan avosairaanhoidon terveysasemien edustajan hakemaan palkinnon. Anu Mustakari noutaa palkinnon. Kiitos paljon. Kiitokset tästä huomioimisesta ja tuossa kun kuulin tästä minusta aivan kerrassaan herkullisesta palkinnosta, niin ajattelin, että meillä oli 123 ehdottajaa, jotka toivat oman antinsa tähän avosairaanhoidon mukaan poistoon, että nyt sitten pistämme suklaata varmaan jako ehkä sitten vähän toisen periaatteella tänne kentälle. Eli tämä kansallinen hukkajahti inspiroi meitä sillä lailla, että me päätettiin tässä avosairaanhoidon palvelulinjassa niin kuin omalla tavalla lähteä osallistumaan siihen. Meillä on 18 omaa terveysasemaa, yli 800 työntekijää ja me avattiin tämmöinen hukkajahti ja koko meidän henkilöstölle, että kerro, ja me koitettiin vähän niin kuin kannustaa, että se voi liittyä tavaroiden siirtämiseen, liikkumiseen, muihin palveluihin, että avataan sitä vähän enemmän sitä ajatusmaailmaa. Ja me saatiin satoja ehdotuksia. Sitten me lähdettiin jäsentämään niitä ja sieltä löytyi loppujen viimeksi 47 tämmöistä toimintaideaa. Me kategorisoitiin ne sitten vähän 4 eri kokonaisuuteen. Siellä oli potilastyöhön liittyvää, muuta, toimintaprosessit ja aika iso kokonaisuus oli erilaiset todistukset ja lausunnot. Sitten tässä mukaan poistossa mun mielestä meillä myös sellainen vahva painopiste on siinä vähähyötyisten toimintojen tunnistamisessa. Ja kun me puhutaan vähähyötyisistä toiminnoista, me tullaan siihen, mitä täälläkin on kyllä sivuttu. Eli äärimmäisen tärkeää on myös luopua jostain. Että se, että vaan tehostetaan jotain, niin se aika elimellisesti kyllä pitää sisällään sitten, että jostain kyllä pitää luopua. Ja me teimme niin, että kun me oltiin saatu määriteltyä nämä meidän ideat, niin me käytiin läpi ne meidän johdon kanssa, koska jos me lähdetään rajaamaan jotain sellaista, mikä on totuttu tunnistamaan oikeutena saada jotain palvelua, joka on vähähyötyistä, niin se herättää kyllä sitten asukkaat ja poliitikot ja ylinjohto siitä ihan varmasti. Me saatiin sitten siunaus näille meidän tietyille ehdotetuille toimenpiteille ja me pystyttiin tiivistämään ne sitten 11, jotka oli meistä itsestämme kiinni, että miten me pystytään niitä tekemään. Siellä oli erilaisia reseptitoimintaan liittyvää, siellä oli määräaikaistarkastuksista ennemminkin yksittäiseen hoidon suunnitelmaan, että me poistutaan vähän just siitä kansallisesta niin kuin, kulttuurista, että näin on aina tehty, niin tehdään näin eteenkin päin. Näiden lausuntojen ja todistuksien osalta me pystyttiin 5 vaikuttamaan. Me ollaan esimerkiksi alueen työnantajien kanssa käyty tämmöistä niin kuin ohjeistuskeskustelua, että kuinka me toivomme, että he eivät edellytä tietyn tyyppisiin asioihin, vaikkapa sitä lääkärin todistusta. Ja sitten meidän johto on vienyt eteenpäin nimenomaan ylöspäin sit myös näitä meidän toiveita tiettyihin lausuntoihin ja muihin liittyen. Me ollaan luotu tästä myös tämmöinen niin kuin jatkuva toimintamalli. Meidän Intrassa on tämmöinen tapa, millä sä pystyt ilmiantamaan sitä hukkaa ja me saadaan sieltä niitä ilmoituksia, ja me käydään niitä läpi. Itse ehkä ajattelen, että ja tämä tilaisuus on ihan valtavan jotenkin inspiroiva ja olen aivan varma, että tulen ottamaan yhteyksiä eri tahoihin, joilla on varsin tähän meidän toimintakenttään vastaavanlaisia niin kuin kokemuksia. Kyllä mä koen, että se, että me päästään kuulemaan toinen toistemme tapoja tehdä ja löytää aivan uudenlaisia innovatiivisia ratkaisuja, niin se herättää aina jossain, että no miten me tekoälynkaan, no miten meidän kannattaa hypätä tuohon kelkkaan mukaan. Niin, haluan kiittää että meidän koko porukkaa, että sen edestä pitää kuulemaan. Kiitos kaikille. Onnittelut vielä kaikille palkituille ja kiitos kaikille ehdotuksia lähettäneille. Meillä on nyt mukavasti aikaa vielä keskustelulle ja otetaan jälleen sekä sieltä linjoilta, jos tulee kommentteja, tai sitten täältä paikan päältä salista. Ole hyvä.
Joo, Elja, sanoitko siinä alussa, että kuinka monta ehdotusta tuli yhteen? En sanonut siinä alussa. Muistatko Laura, kuinka monta ehdotusta tuli yhteen? En muista ulkoa, mutta varmasti tulee tuonne nettisivulle ja sitten oli 15. Joo, 15. Joo, sanon joka tapauksessa, että laitetaan ja Lindbergin sitten postetta, missä hyvä. No, Riku täältä Pirkanmaalta jatkaa vielä. Meidän kehittäminen nojasi tosi vahvasti hankerahoitukseen ja se oli niin kuin iso osa sitä, mikä mahdollisti tätä ainakin meidän tekemistä. Voin kuvitella, että tämä ehkä on jaettu kokemus myös muilla hyvinvointialueilla ja koskee sekä sosiaali- että terveydenhuoltoa. Nyt hankkeet loppuu vuodenvaihteessa ja uutta ei ole näköpiirissä, niin mitä ihmettä meille tapahtuu ja miten vaikuttavuusseura voisi tähän ehkä osaltaan myös puuttua, että ei näitä innovaatioita, näitä tulevia säästöjä tehdä sillä perustyöllä. Kiitokset ja suora kysymys. Mitä seura voi tehdä? Hallituksen jäsen Laura, haluatko vastata? Joo, erittäin hyvä nosto. Ja joo, me voitaisiin nyt vähän niin kuin miettiä, että ehkä joku. Toki meillähän ei ole rahaa, ettei voida sillä tavalla niin kuin suoraan tukea. Mutta joo, me voitaisiin varmaan tätä vähän miettiä hallituksessa ja olisiko jotakin ulostuloa, mitä voitaisiin esimerkiksi tästä asiasta tehdä, koska tämä on niin kuin erittäin hyvä pointti ja näkyy kyllä ja kuuluu vähän kaikessa, että sitä monesti niin kuin poliitikotkin laittaa toiveita kaikenlaiseen, että hyvät käytännöt ratkaisee ja se ja tämä niin kuin tietyllä tavalla sellaisia asioita, mitkä ei voi ulkoiseksi. Sitten vähän odotetaan, että joku ne vain jossain tekee ja sitten ne muuttuu säästöiksi. Tämä on erittäin aiheellinen asia kyllä nostaa esiin. Joo, me ei ole mulla ennen, mutta Rikulta hyvä nostaja. Tuntuu, että tässä on eletty hirveän pitkään kaikilla erillisillä rahoituksilla. Meillä on pandemia-aika, ensin sote-uudistuksen Sipilän kauden yritykset, aika vakavat yritykset. Sitten oli pandemia, me saatiin niin paljon rahaa, kun me tarvittiin tyyliin, kun tehtiin sitä asiaa, mitä me pyydettiin. Ja sen jälkeen on ollut nämä RP-rahoitukset, toki tulevaisuuden sote-keskuksessa rakennetut rahoitukset. Meiltä aika organisaatioista on mekin unohtunut, että meidän täytyy itsekin satsata tähän, että miten tämä nyt synnytetään uudelleen niin kuin johtoon hereille, ja pitäisikö meillä olla jotenkin vaikuttaa Suomen hallitukseen tai lainsäätäjään niin, että meiltä vaikka tiettyä osa rahoituksesta pieni osa tulisi jotenkin tämmöisessä korvamerkityksi kehittämisessä, niin sitä alue voisi itse päättää. Tai miten tämä rakennetaan. Toisaalta nämä erillisrahoitukset on vähän työläitäkin alueita. Ole hyvä. Onko nyt tosiaan sitä tietorahaa saadaan hyvin paljon. Siihen on raskasprosessin kanssa. Valmistella aikaisemmin prosessin yhteen. Organisaatiossa se on säästöpotentiaalia. Jos organisaatio ei myöskään siitä tarvitse, ei nyt katsota ajattelumallia terveydenhuollossa tehdä niin tällainen projekti jotenkin se vaan kehittää. Siihen ei niin nähdä, että nyt tuohon kannattaa satsata ja laittaa resursseja. Se on niin tekoinen haastamista. Ehkä sairaanhoitotyössä ollaan hyvässä asemassa, että on tosi vähän lakisääteisiä tehdä. Me voidaan tarttua, ja se sitten meille tässä näkyy, että saa pystyttävässä mukaan. Lääkäreille se harvoin on sitä vapautta. Sitten oli tässä keskellä ja sitten takarivissä. Eli Parisuhdehoitotyön tutkimussäätiössä tämä on tärkeä näkökulma, että tätä kehittämisen resurssointia saataisiin niin kuin pysyvänä ratkaisuna sinne hyvinvointialueelle, koska näitä hyviä ideoita ei synny eikä niitä saada käytäntöön ilman sitä kehittämistoimen resurssointia, mutta nostaisin tässä myös useammassa palkitusesityksessä tuli esille nämä kansalliset hoitosuositukset, käypähoitosuositukset, mutta hoitotyön puolella on myös kansalliset hotushoitosuositukset ja niiden käytäntöön vieminen ja tarkastelu siellä hyvinvointialueella on yksi semmoinen jo hyvä pohja sille kehittämistyölle ja tässä yksi palkittu esitys ihan suoraan toi esille sitä, että miten sitä hukkaa saadaan jo sillä poistettua, niin tähän kannustaisin myös siellä hyvinvointialueella. Kiitos paljon. Takarivi, ole hyvä. Joo, Pentti Martiskainen vaikuttavuusseuranta toimeenpanoryhmistä.
tämän vuoden toimintaan suunniteltiin seuran osalta, niin meille kulki siellä tällainen ajatus nimellä Roadshow, jossa pyrkimys oli siihen, että meidän tietty asiantuntijaosaajaryhmä vierailisi jokaisella hyvinvointialueella periaatteessa järjestettiin vaikka päivän mittainen koulutustapahtuma, johon sitten sieltä ihmiset pystyisivät osallistumaan, jolloin se ei vastaisi siihen rahoituksen tarpeeseen, mutta se toimisi jonkinnäköisenä katalysaattorina tai käynnistäjänä sille, että mitä on tehty muualla, mitä täällä voisi tehdä, ja sitten hiukan niin kuin kannustusta ja mukaan tuloa. Me on nyt mietitty, että tehdäänkö me se hyvinvointialuekohtaisesti vai YTA-aluekohtaisesti vai miten, mutta ehkä niin kuin ainakin sen verran voi todeta, että jos joku teistä omalla hyvinvointialueellaan haluaa tämmöisen järjestää, niin me odotamme kutsua vaikka sitten. Ja mielellään niin tuodaan sellaista tietämystä, osaamista, laajempaa näkemystä, terveisiä muilta hyvinvointialueilta, terveisiä meidän aikaisemmista hankkeista ja sitten ehkä ihan sellaista faktatietoa siitä, että mitä nyt kannattaisi lähteä tekemään. Esimerkiksi miten perustaa tämmöinen toimintamalli, joka Länsi-Uudellamaalla on ollut, tai miten tätä tekoälyä, eli kaikki se tieto, mikä meille on teidän kautta tullut, niin me pystyttäisiin sitä välittämään. Ehkä tuossa jo alkupuheenvuorossa tuli esiin sitä, että sosiaalityön osalta ollaan ehkä vielä vähän niin kuin vaikuttavuuden suhteen, olisiko me pimeällä keskiajalla tai ehkä loukkaavasti sanottu, mutta me on yritetty siihenkin jotenkin saada otetta, mutta siitä ei oikein vielä, se ei ole vielä jäsentynyt, että mistä päästä pitäisi lähteä, koska kaikki yritykset ovat ehkä kilpistyneet jopa semmoiseen niin kuin sosiaalityöntekijöiden pieneen varauksellisuuteen siitä, että älkää vaan niin kuin, tulko tänne tai älkää vaan kysykö tai tehkö mitään tai muuta. Eli kaikki hyvät ideat, mitä teilläkin on tämän suhteen, että miten päästä siellä yhtä hyvään alkuun, kun nyt on terveydenhuollon puolella päästy tai hoitotyössä, joten sinne kaipaisi ehkä sellaista niin kuin vahvaa käynnistävää hanketta joltakin alueelta, johon sitten voitaisiin tulla tukemaan mukaan. Ja nämä oli ehkä sellaisia asioita, mitä on niin hyvä tässä viedä eteenpäin. Kiitoksia. Ole hyvä. Vielä Pena täydentää sen, että kyllähän se niin sosiaalialalla valopilkku, että nehän järjesti vaikuttavuusseura ja hyvin Marjo Oravan kanssa järjestettiin niin kuin erityinen sosiaalihuollon hukkajahti, johon saatiin kuitenkin lähes 70 ehdotusta, mutta se ehkä vaatii sitten niin kuin semmoista vielä niin kuin tosiaan pontevampaa, että yksi hukkajahti ei vielä lisää tee, vaan jatkuvaa esillä pitämistä. Mutta varmaan hyvillissä kanssa niin kuin painitetaan. Mitä niissä, no tiedän, että sä olet vähän, mutta Lumnissahan on myös tämä sosiaalihuolto hyvin niin vahvana. Miten te näette tätä, Markus? Spontaanisti kysyä. En tiedä, me tarvittiin osallistua myös siihen sosiaalihuoltoon. Joo, itse asiassa Tapio Nieminen ja Eveliina Kammaraano tulivat siinä niin huomioiduksi. Joo, mä muistan ja kävin toki heidän esityksen läpi. Ja Tapio on meidän palvelualueella töissä ja toki kuulutaan aikuista sosiaalihuoltoon siihen. Tämä on iso tärkeä kenttä, että ihan komppaan näitä puheenvuoroja, mitä on käytetty, että mitä konkreettisesti ollaan tekemässä. No, esimerkiksi me on tekoälyä kirjaaminen käyttöön laajemmin sosiaalihuollossa. Tunnistettu, että todella paljon aikaa menee aika paljon kirjaamiseen sellaiseen, mitä voitaisiin nyt oikeastaan testata. Se on yksi esimerkki ja niin edelleen, mutta siellä on paljon tekemistä. On lisää tarkoittaa. Oleeko te kuullut jotain meidän kohdasta? No, tämä on varmaan, mikä on viimeksi pinnalla, mutta paljon myös mietitään niin kuin näiden hyvinvointialueiden tavallaan mahdollistamalla niitä rakenteita, että taas se kunnan maailma, miltä luvulta saat minkäkin sosiaaliavun ja minkälaista niin kuin poukkoilua ja hukkaa ja asioiden toistoa siitä tapahtuu, niin kun käännetään sitä
asiakkaan polkua tai laitetaan se asukas siihen keskelle ja niin tätä kautta tavoittaa, niin varmasti tätä kautta pystytään ja tämän tyyppisiä niin kuin suunnitelmia siitä toimintakehittämisestä on hyvinkin. Ole hyvä. Joo, kaksi asiaa. Jatkan kirjaamiseen ja sanoin tuossa, että onko niin asiakkaan tilanne parantunut 20 vuoden aikana, kun kirjaamista on vaan niin lisätty, niin tätä samaa niin mietitään myös sosiaalihuollossa, että ollaankin siitä sosiaalihuollon tiedonhallinnasta rakennettu nyt liian monimutkaista, että se on niin liian työlästä, mutta hyvät rakenteethan siellä on. Ja sitä kautta, kun meillä on pohjalla hyvät rakenteet ja kirjaamisen rakenteet, niin me saadaan aidosti sitä tiedolle johtamista sieltä sitten. Mutta sitten toinen asia sitten tähän integroitumiseen. Joo, meillä nyt tavallaan on se terveydenhuolto ja sosiaalihuolto kovasti niin kuin integroitumassa ja tehdään niin kuin yhdessä. Mutta sitten pitää muistaa, että meillä on myös se pelastustoimi siellä. Ja esimerkiksi pelastustoimi tekee tosi tiivistä yhteistyötä sosiaalihuollon kanssa. Et he käy vaikka sosiaalihuollon asiakkaan kotona ja katsomassa paloturvallisuusasiat, onko täällä niin kuin kunnossa, kun siellä saattaa olla aikamoinen jätemäärä esimerkiksi siellä asunnossa. Tai pelastustoimi on tosi hyvä näissä kalustoissaan, he huoltavat autot, niin meillä on tietyillä hyvinvointialueilla kotihoidon autot huoltaa pelastustoimi. Eli meidän pitää muistaa senkin lisäksi, että meillä on terveydenhuolto ja sosiaalihuolto, mitkä integroituu. Meidän on nyt saattaa myös se pelastustoimi tähän niin kuin mukaan, että sitäkään toimialaa ei sovi unohtaa. Kiitos paljon. Erinomaista keskustelua. Kurkataan, onko linjoilta tällä hetkellä ei ole, mutta puheenvuoropyyntöjä ei ole tällä hetkellä. Mites täällä salin puolella, tuleeko lisää ajatuksia? Ei muuta kuin ennen kuin tarkastelen, jos kaikki palkintojen hakijat voisivat tulla yhteiskuvaan hakijan saavutiseen. Kiitokset. Ja omasta puolestani mä haluan ehkä vielä kerran mainita sen, että kaikki teot, joita palkittiin, niin on skaalattavissa koko Suomen laajuisesti, niin verkostoitukaa ja vuorovaikuttakaa. Ja Pena käytti hyvän puheenvuoron, että miten sä summeraisit, ollaan messissä tarpeen mukaan ja lupasit käydä kylässä kaikilla alueilla. Siellä, missä avun tarvetta on, mutta rahapussin kanssa ei vielä. Poliitikko aina ottaa mukaan, jos täältä rahaa tuotaisiin. Mutta aikaisemmin se oli aina, että eduskunnasta sai Republisen rahaa mukaan, kun kävi hakemassa, mutta toistaiseksi se ei ole nyt toiminut näin. Joo. No niin, kiitoksia kaikille sekä täällä salissa että siellä etänä. Ja tosiaan eiköhän päätellä tämä tilaisuus ja jatketaan yhteistyötä Hukanpoiston ja muun kanssa. Kiitos.